So we'll be starting with meditation, the music meditation. Aloitamme musiikkimeditaatiolla. And it's one song from the Open Heart. Ja se on yksi näistä Open Heart-yhtyeen lauluista. And it's called Dear Self. Ja se on Dear Self, eli vähän niin kuin kirje minulle. And it's all about when I join with you, I can feel that I am you, and that is with you in the divine. Se kertoo siitä, että kun liityn sinuun, niin olen sinun kanssasi, ja se on niin kuin se sinä, se minä, joka on jumalallinen. Nautikaa.
There's a part in A Course in Miracles where Jesus says we come to play our final happy game on earth. So the only way that this is the final game is if you let it be happy. If you don't allow the happiness inside you to come forth, jos et salli sen ilon ja onnen sisältäsi tulla ulos, you're just saying I want the games of the ego to continue. Silloin sanot, että haluan, että nämä egon pelit jatkuvat. So we really have a mighty purpose that we share. Joten todellisuudessa jaamme tällaisen suuren tarkoituksen. Truly to be happy. Olla todella onnellinen. Welcome. You're the center of attention. Come in. Thank you. Welcome. Happy to be here. That's what I'm talking about. That's it. You've got the topic. You didn't miss a thing. Menettänyt mitään, ja Stefan sanoi, että hän on ilon ollessaan täällä, ja David sanoi, että juuri siitä on tarkoitettu. And I was thinking, I hope I didn't miss anything. Hän ajattelin, että toivottavasti en missannut mitään, ja David sanoi, että mitään ei missannut. Yeah. So, we give ourselves permission to fall in love with God. Annamme itsellemme luvan rakastua Jumalaan. Or spirit, or whatever name that you are comfortable with. Tai pyhän henkeä, tai mikä ikinä nimi teistä sille tuntuu sopivan oikein. And so these gatherings are very precious just because of the devotion underneath them. Ja nämä tällaiset kokoontumiset on kallisarvoisia juuri sen sen alla olevan omistautumisen takia. When we've come here to be with you, we don't really have a plan in mind of how things
things are to happen. Kun olemme päättäneet tulla tänne ollaksemme teidän kanssa yhdessä, niin meillä on mitään suunnitelmaa siitä, miten asiat tulevat tapahtumaan. Because the Spirit is in charge of the awakening. Koska Pyhä Henki on vastuussa tai johtaa tätä heräämistä. Jesus says, you cannot wake yourself, but you can allow yourself to be awakened. Jeesus sanoo, että et voi herättää itseäsi, mutta voit sallia itsesi herätettävän. So we have to stay in that humble state of mind of just being open, like a little child holding his hand up. Eli meidän täytyy olla nöyriä ja nöyränä pysyä siinä mielentilassa, jossa olemme avoimina, ihan niin kuin pieni lapsi. Like a little child saying, mommy, daddy, take my hand. Niin kuin pieni lapsi, kun ottaa kädensä sanoa, äiti, isi, ota mun kädestä kiinni. Because without starting the day like that, then we will probably stumble and fall. Koska jos emme aloita päivämme sillä tavalla nöyränä, niin todennäköisesti kompastumme ja kaadumme. And we have had a tendency from the past to judge ourselves when we fall, very harshly. Ja meillä on semmoinen tapa menneisyydestä, että aina kun kaadumme, niin tuomitsemme itsemme jyrkästi. There was a song that Helena sang in the church yesterday about do not see error. Ja eilen kirkossa Helena laulamassa laulussa oli semmoinen sanoma, että älä näe virhettä. Because it's the first time we see an error in a brother or sister, we've already stepped off into judgment. Ja ensimmäisen kerran kun näemme jonkun virheen veljessämme tai siskossamme, olemme jo astuneet siihen tuomitsemiseen tai arvosteluun. And it's much harder to come back to innocence after you've already judged first. Ja kun on ensin tuominnut eli arvostellut, niin on paljon vaikeampi astua takaisin siihen viattomuuden tilaan. And that's why we need trust and in the guidance to stay in the innocence. Siksi tarvitsemme luottamusta, ohjauksen, Pyhän Hengen ohjauksen, jotta pysyisimme tässä viattomuudessa. The ego's plan in this world, egon suunnitelma tässä maailmassa, is always telling brothers and sisters, behold, at your hands I suffer and die. On aina kertoa veljille ja siskoille, että katsokaa, miten sinun käsissäsi minä kuolen, sinun käsissäsi minä kärsin. Whenever we try to correct a brother or a sister, it's like trying to make them wrong and ourselves right. Ja aina kun yritämme korjata tai auttaa siskojen veljemme tässä maailmassa, niin se tarkoittaa, että teemme heidät olemaan väärässä, jotta itse olisimme oikeassa. So Jesus teaches, never correct a brother. Siksi Jeesus opettaa, että älä koskaan korjaa tai opasta veljeäsi. Because he is the Christ. Koska hän on Kristus. And it takes trust to live that way. Ja jotta voisimme elää niin, se vaatii luottamusta. To not take anything personally. Että ottaisi mitään henkilökohtaisesti. But to stay in the calm, sure presence. Vaan olisimme tyynessä, mielentilassa, läsnäolossa. Oftentimes people ask me, are there steps to forgiveness? Usein ihmiset kysyvät, onko anteeksiannolla välivaiheita tai askeleita siihen. And it's really about not hiding or protecting thoughts. Mutta kyse ei ole lainkaan ajatusten piilottamisesta tai suojelemisesta. As soon as you offer thoughts to the Holy Spirit, they are gone. Sillä hetkellä, kun tarjoat nämä ajatuksesi Pyhän Hengelle, ne ovat menneet. To the Holy Spirit, forgiveness is not a process. Pyhän Hengelle anteeksianto ei ole mikään prosessi. It's just human beings who believe in time that see it as a process. Vain ihmiset uskovat aikaan ja he näkevät prosessin. But if you are willing to offer something over in the moment, you can feel immediate release. Mutta jos itsellesi on uskallus antaa jotain Pyhälle Hengelle tässä hetkessä, saat
välittömän vapautuksen siitä. So we come together today to share of our experiences. Joten kokoonnumme tänään yhteen jakaaksemme kokemuksiamme. We are all teachers and learners opening to the same truth. Me kaikki jokainen olemme opettajia ja oppilaita samalle totuudelle. Practicing with every moment. Ja harjoittelemme jokaisena hetkenä. Benefiting from every miracle that anyone expresses. Ja saamme hyödyn jokaisesta ihmeestä, jonka kukaan meistä saa. Tai kukaan meistä ilmaisee. And receiving the blessing of our brothers and sisters' sharings. Ja saamme itsellemme siunauksen veljeemme ja siskojemme jakaessa omansa. When you bare your heart openly and honestly, kun tarjoat ja avaat sydämesi vilpittömästi ja rehellisesti, you are a demonstration or an example for everyone. Olet mallina ja esikuvana kaikille. You are saying it is safe to share my heart. Näytät, että on turvallista avata sydäni. And that's what people need the most on the planet Earth. Ja sitä tässä maailmassa ihmiset tarvitsevat kaikkein eniten. They need to know that it's okay to open up their hearts. Heidän tulee tietää, että sydämen avaaminen on ok. Yeah, that no harm will come from opening up. Siitä ei tule mitään haittaa. Siitä ei seuraa mitään pahaa. And thus we learn to let go of this harsh ego voice. Ja sillä tavoin opimme päästämään irti tästä tylystä tai jyrkästä, karkeasta egon äänestä. That tells us we need to hide our love. Joka sanoo meille, että piilota rakkautesi. And be very cautious and be very careful. Ja ole varovainen, ole varuillasi. It seems that God and love have no definition at all. Vaikuttaa siltä, että Jumalalla ja rakkaudella ei ole mitään määritelmää. So when we try to define God, we are missing the point. Ja jos yritämme määritellä Jumalaa, niin emme oikein ole ymmärtäneet, mitä yritämme. And neither do we have to try to please God. Eikä meidän tarvitse myöskään yrittää olla Jumalalle mieliksi. Or necessarily praise God with words. Tai ylistää Jumalaa sanoilla välttämättä. God is praised every time we treat our brother and our sister and ourselves with kindness. Jumalaa ylistetään jokainen kerta, kun kohtelemme veljämme tai siskoamme lempeydellä. Our attitude offers praise to God without even a word. Meidän asenteemme, meidän ajatuksemme tarjoaa ylistystä Jumalalle, vaikkei yhtään sanaa käytettäisi. We are surrounded by beautiful green trees in every direction. Meidät on saarrettu, ympäröity kauniilla, vihreillä puilla joka suunnasta. The trees are all there for us. Right? Kaikki puut on täällä meidän vuoksemme. They're saying, tell me of your heartaches. Open your hearts to me. I will not judge you. He sanovat, että kerro minulle sydänsurusi. Avaa sydämesi minulle. Minä en sinua tuomitse. They just sway in the breeze. Just I'm watching them behind. They're swaying out there, just welcoming everything. Ja kun katselin niitä, he vaan heiluvat tuulessa. He ottavat kaiken vastaan. Toivottavat kaiken tervetulleeksi. And trees are beautiful symbols. Ja puut ovat kauniita symboleja. Trees never run away. Puut eivät tosi karkua ikinä. Trees never leave. Ei ikinä lähtöisi. You can leave them, but they won't leave you. Sinä voi jättää puut, mutta puut eivät jätä sinua. You can hug them and kiss them, and they're just, okay, very good. Voi haluaa niitä ja suunnilla niitä ja sanoa, että I'm not going anywhere. And in the summertime, they offer us the beautiful shade to be cool. Ja kesällä he tarjoavat, ne puut tarjoavat meille sen kauniin varjon, jossa voi vilvoitella. Yeah. They're great reminders of how God is with us always. He ovat suuria muistuttajia siitä, miten Jumala on kanssamme joka hetki. Yeah.
They teach us to stay with the presence of God's love no matter what happens in form. He opettavat meille sitä, miten pysyä sinä Jumalan rakkauden läsnäolossa, riippumatta siitä, mitä muodon maailmassa näyttää tapahtumaan. Yeah. So, maybe Helen and Francis can just share all the love that we feel in our hearts coming here to be with you. Ehkäpä Helen ja Francis voisivat jakaa sitä suurta rakkautta, jonka tunnemme sydämissämme tästä, että saamme tulla tänne kanssamme. Yeah, it's fun. Every time we fall deeper and deeper into God's love. Se on hauskaa jokainen kerta pääsemme syvemmälle ja syvemmälle Jumalan rakkaudessa. Because like David said yesterday, we don't really have holidays or hobbies or interests. Ja koska niin kuin David sanoi eilen, niin meillä kenelläkään ei oikeastaan ei mitään harrastuksia, ei mitään kiinnostuksen kohteita tai lomiakaan. And we do anything in our lives guided by this love in our heart. Ja kaikki mitä teemme elämässämme, teemme sen tämän sydämessämme olevan rakkauksen johdattamana. Mm-hmm. We recognize that and we nurture that and we follow that. Tunnistamme sen, me annamme sen kasvua ja me seuraamme sitä. So that's the only thing that guides us to anywhere, meet anyone. Se on ainoa asia, joka johdattaa meidät minnekään tapaamaan yhtään ketään. And we know for a fact when we come here that is the love and the recognition that brought us here. Ja kun tulemme tänne, me tiedämme, että se mikä toi meidät tänne, se oli rakkaus ja sen tunnistaminen. And we're here to share that recognition and to join with you in that. Ja me olemme täällä jakaaksemme tämän tunnistamisen kanssanne ja ollaksemme yhdessä teidän kanssanne siinä. And we're here also to show that it's okay to live this way. Olemme myös näyttämässä teille, että juuri tällä tavallakin voi elää. There's no need to compromise this love and this joy in your heart. Sydämessä olevan ilon ja rakkauden kanssa ei tarvitse tehdä mitään kompromisseja. There's no need to compromise because of the rules set up in this world or because of the people's expectations. Ei tarvitse tehdä kompromisseja sen takia, että maailman sään pakottaisivat siihen tai muiden ihmisten odotukset sinua kohtaan pakottaisivat kompromisseja. Because the love and the inspiration in the heart is the spirit within. Koska se rakkaus ja se inspiraatio sydämessä, ja se on tämä pyhä henki sisälläsi. And when we dare to follow only that and nothing else. Ja kun olemme rohkaisemme itsemme, uskallamme seurata vain sitä, eikä mitään muuta. The ego is undone. Ego on poistettu. So the course is such a practical tool. It's not just the intellectual teaching. Ja niiden oppikurssi on semmoinen käytännöllinen työkalu. Ei vaan mikään älyllinen opetusväline. It meant to be lived. Se on tarkoitettu elettäväksi. And we're meant to live in love. Ja meidän on tarkoitus elää rakkaudessa. Every minute of the day. Jokaisena minuuttina, koko päivän. Yeah, so. Kiitos. Thank you. Si, si. Yeah, I just feel to share the miracle of just the song that you heard as an example of miracles. Ja halusin jakaa ihmeen ja tämän laulun, jonka kuulitte esimerkkinä ihmeestä. And joining with whatever is showing up to hold that space. Ja yhtymisestä yhteen siinä tilassa. And when this song came through yourself. Ja kun tämä laulu tuli lävitseni, nimeltä Dear Self. The one that you just heard. The same thing we call it. Then. My husband, he was asking God, he was like, I gotta feel you now, I gotta feel you now, I'm going through this heavy thing, I gotta feel you now. Silloin juuri aviomieheni pyysi Jumalalta, että pitää saada tuntea sut nyt, mun pitää saada tuntea sut nyt, mulla on niin raskas hetki menossa. He was mowing the grass in the garden. And all of a sudden, he received. Ja yhtäkkiä hän sai vastaan. God is love. Jumala on rakkaus. And as he receives it, he hears the tones too, the music in his mind. Ja kun hän saa tämän ajatuksen, hän kuulee myös sävelet tämän laulun mielessä. And on cue and on key. Ja siinä sävellyssä lajissa ja juuri oikea ajatuksen.
the cows in the fields start mooing at the same time, in the same key. Lehmät pellolla alkavat ampua samalla hetkellä, jos samassa sävelajassa. It's the collaboration with everything and everyone. Ja se on kaikkea semmoinen yhteinen toiminta. So you can almost hear the cows in the song. Ehkäpä kuulettekin, että lehmät tuossa laulussa. And that's, we're so loved because that's who we are. We are loved. Ja me olemme niin rakastettu, koska sitä me olemme rakkaus. But we got to be convinced in the practical way of experiencing it and feeling it, being convinced and over and over and over again every day. Like, it's such a beautiful way of spending our days in. It's like, how could it be anything else but knowing that we're full and complete in this love? Meidän täytyy tulla vakuuttuneeksi siitä uudestaan, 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 joka päivä, koko päivä, että olemme rakkautta. Kaunis tapa elää ja olla. And then we're given all of the gifts that we need to see this. Ja sitä saamme. Kaikki ne lahjat, kaikki ne asiat, joita tarvitsee. And then we can extend it. Extend it or you burst. Yes. Yeah. That's just, you've received so much and you have to share the happiness, share the good news. Kun saat niin paljon, se on pakko jakaa eteenpäin ja ulos, jakaa se ilosana. The best part is, you don't have to convince anybody of anything. Ja paras kohta on se, että ketään toista ei tarvitse vakuuttaa yhtään mistään. God doesn't want us to go around extending beliefs and theologies. Ja Jumala haluaa, että me laajennamme, levitämme uskomuksia tai teologioita. Ei halua. This old game of trying to convert other people to believe a certain way is over. Se vanha peli, jossa yritettiin kääntää muita ihmisiä uskomuksiin, se on ohi. Inside, all of us knew that was wrong. Sisällämme kaikki aina tiesivät, että se peli oli väärä peli. Se oli väärä. Because 2000 years ago, Jesus said, before you get the speck out of your brother's eye, get the beam out of your own. Niin kuin 2000 vuotta sitten Jeesus sanoi, että ennen kuin otatte malkaa ystävänne silmästä, niin ottakaa tikku omastanne. Yeah, or the log. Joo, niinpä, tukki omasta silmästä. Since we're here with trees, let's tell it straight. Get the log out of your own mind. Että puiden mieleksi semmoista vertausta, että halko pois silmästä. Because it's the log of judgment. Koska se on se halko, se tukki, se on arvostelun ja tuomitsemisen halko. It is actually arrogant to think that you have the ability to judge other people. Se on itse asiassa hyvin ylimielistä ajatella, että sinulla olisi kyky ja mahdollisuus arvostella tai tuomita jotakuta toista. And then as we go much deeper, we see we can't really even judge the world at all. Ja sitten kun menemme vielä syvemmälle säädöksellä, huomaamme, että emme olisi mahdollisuutta arvostella maailmaakaan millään tavalla. A lot of time people think of judgment as just a bad habit. Usein ihmiset ajattelee, että arvostelu on vain semmoinen huono tapa, paha tapa. And they say to me, David, how do I stop this bad habit of judgment? Ja he kysyvät multa, että David, miten mä pääsen tästä omasta pahasta tavastani arvostella? Miten mä pääsen eroon? And so I turned it and asked them a question. Niinpä mä käännän tilanteen ja kysyn heiltä kysymyksen. If there's a train that's coming down a very steep mountain and it loses control. Jos olisi juna, joka tulisi kovaa vauhtia alas jyrkkää mäkeä ja yhtäkkiä menettäisi kontrolli. And it's a runaway train. The brakes won't work and there's nothing you can do to stop the train. Ja jos se on semmoinen, että juna, joka tulee hurjaa vauhtia alas ja jarrut ei toimi, eikä ole mitään tehtävissä sen pysäyttämiseksi. I say, how do you stop a runaway train? Kysyn, että miten tämmöisen karanneen junan voi pysäyttää?
That's the same thing as asking yourself, how do I stop judging? Ja kysymys on ihan sama kuin se, kun kysyt itseltäsi, miten lopetan arvostelemisen. And I tell them the answer is very simple. Ja sanon heille, että vastaus tähän on hyvin yksinkertainen. You are not that train and you are not those judgments. Sinä et ole se juna. Sinä et ole arvostelu, tuomitseminen, arviointi. Sinä et ole se. Because God did not create you to be a judge. Koska Jumala ei luonut sinua ottamaan kantaa. Jumala ei luonut sinua olemaan tuomari. God created you to be a happy, eternal being called Christ. Jumala loi sinut onnelliseksi, ikuiseksi Kristukseksi. And that's the key to salvation. Se on avain pelastukseen. Is realizing you never really had the power to separate from God. Sen ymmärtäminen, huomaaminen, että eihän minulla koskaan ollut semmoista valtaa tai voimaa, että voisin erota Jumalasta. God gave you the power to love and to create. Jumala antoi sinulle vallan ja voiman rakastaa ja luoda. But not the power to judge. Mutta ei valtaa tuomita. So the answer to how do you stop a runaway train? Ja siis vastaus kysymykseen, miten pysäyttää tämä kiitävä juna? You don't try to stop it. Ei sitä pidä yrittää pysäyttää. You see that it could never be in the first place. Vaan näet, ettei sitä koskaan ollut olemassakaan, ei olisi voinutkaan olla olemassa. Some of us were raised with the Bible. Toiset meistä kasvatettiin Raamatun kautta ja kanssa. And we're familiar with the first book of the Bible called Genesis. Ja tunnemme sen Raamatun ensimmäisen kirjan, jonka nimi on Luominen. And then it says, in the beginning there was love and light. Ja siinä sanotaan, että alussa oli valkeus ja rakkaus. But then it goes off when it says God created the heavens and the earth. Ja sitten se menee vähän sivuraiteille sanomalla, että Jumala loi taivaan ja maan. God indeed created and is heaven. Ja totuus on, että Jumala loi ja on taivas. But the earth and the cosmos of time are a projection of the ego. Mutta maa ja koko ajan universumi, ne ovat egon projisointia ulos. And the Bible also says that everything was paradise. Raamattu myös sanoo, että kaikki oli paratiisia. And then there was this tree in the garden. Ja sitten siellä paratiisin puutarhassa oli yksi puu. And it's called the tree of the knowledge of good and evil. Ja sen puun nimi oli hyvän ja pahan tiedon puu. Now, if God was only pure love, jos Jumala oli pelkkää puhdasta rakkautta, and was paradise, ja oli paratiisi, then why would God put a tree into the garden that is both good and evil? Miksipä Jumala olisi laittanut sinne paratiisin puutarhaan puun, joka on sekä hyvää että pahaa? Maybe the first time you read this as a little child, he went, Mommy, that doesn't make any sense. Ehkäpä ensimmäistä kertaa, kun luit tämän osan Raamatusta pienen lapsena, sanoitkin äidille, että äiti, hän tässä on jälkeen. Daddy, why would he do that? Isi, no mikä se kiisi tulee tekisi? Mom. Yes, the Bible puts the blame on the mom for going to the tree and taking a bite out of that apple. Ja Raamattu on syyttää äitiä tästä. Hän otti sen omenan punaisen. The first projection, it was Eve's fault. Ensimmäinen ekon projisointi, se oli Eeman syytä. And snakes. And a snake. And a snake. Ja käärmeen syytä. Where is the bookmark of the snake? I want to see that. Missä on se käärmekirjamerkki? Mä haluan nähdä sen. This is a happy snake. Tämä on iloinen käärme. That
your son made, and she keeps in her Course in Miracles book. So let's pass this around. This is not going to get the blame either. Anu pitää tätä ihmeen oppikurssin kirjamerkkinä, hänen poikansa teki tämän, ja me annetaan tämän kiertää huoneessa, ja tätä ei saanut syyttää. She said it was to remember to laugh about it, so she had it in the book. Hän sanoi, että se, hänelle se on muistutus siitä, että sille voi nauraa. Yeah. Siksi hän pitää sitä kirjamerkkinä. If God is a God of love, koska jos Jumala on rakkauden Jumala, why would God create an evil snake? Miksi Jumala olisi pahan käärmeen? In a beautiful garden, kauniiseen puutarhaan, with a crazy tree, crazy apples. So I was very happy when I was reading A Course in Miracles. Minä olen tosi onnellinen, kun luin ihmeen oppikurssista. Because Jesus always wants to set the record straight. Koska siinä Jeesus aina laittaa niin kuin, tarinat suoraksi. Jesus says God would never put that tree in that garden. Jeesus sanoi, että ei Jumala sinne mitään puuta laittaa sinne puutarhaan. So even in the first chapter of the Bible, there is a lie. Jopa Raamatun ensimmäisessä kappaleessa siinäkin on vale. And that's a very basic lie. Ja se on hyvin perustavaa laatua oleva vale. Because you could ask the question, Gracie asked, how could this happen? If God is so perfect, how could this world happen? Ja voi kysyä sen kysymyksen, mitä Grace eilen kysyi, että miten tämä koko homma voi tapahtua, jos Jumala on puhdasta rakkautta, niin miten tämä voi tapahtua, tämä maailma? Yeah. And the answer is, it couldn't. It couldn't happen at all. Ja vastaus on, että ei se voinut, ei se olisikaan voinut tapahtua, eikä tapahtunutkaan. So if I'm hallucinating a world, and you don't need drugs to hallucinate this world. Ja jos hallusinoin tätä maailmaa, jos on mulle sellainen hallusinaatio kuvitelma, ja tähän kuvitelmaan ei tarvita huumeita. Then I would need help. Silloin tarvitsen apua kyllä. Because I can't blame it on a snake or on a tree or an apple. Enkä voi sitä hallusinaatiota oikein laittaa omenan syyksi tai käärmeen syyksi tai puun syyksi. Jesus says in the Course in Miracles. Jeesus sanoi ihmeen oppikurssissa. You have been reacting for years as if you are being crucified. Sinä olet käyttäytynyt tai reagoinut vuosia, niin kuin sinä olisit se, joka on ristiinnaulittu. A man hanging on a cross is called a crucifixion. Mies, joka roikkuu ristissä, sitä kutsutaan ristiinnaulituksi. But every time you believe you are a victim, mutta joka kerta, kun uskot olevasi uhri, you're irritated, annoyed or angry, silloin kun olet ärtynyt tai harmissasi tai vihainen, you believe that a person has said or done something, or the world has said or done something to you. Ja uskot, että joku toinen ihminen on sanonut tai tehnyt jotain sinulle, tai maailma on tehnyt jotain sinulle. The mind is reenacting the crucifixion. Mieli näyttelee uudestaan tätä ristiinnaulitsemisen näytelmää. Every time you're angry, you might as well say, oh, I believe Jesus is still stuck on the cross. Still nailed on the cross and bleeding. Aina kun huomaat olevasi vihainen, ärtynyt, voisit aina sanoa, että edelleenkin uskon, että Jeesus on siellä ristillä. And every time you're happy, you say, no, he has risen. The boulder is away, gone away, and he is risen back to God. Ja aina kun olet onnellinen, voit sanoa, että ei, Jeesus on noussut takaisin Jumalaksi. Yeah. So that's why we have to come to clear our minds to feel a happy attitude. Siksi meidän täytyy puhdistaa mielemme, jotta voisimme tuntea tämän onnellisen ajatuksen asenteen. Because that's how we say to God, I am still as you created me. Koska silloin voimme sanoa Jumalalle, että minä olen yhä juuri niin sellainen kuin miksi minut luet. You created me to be happy, and when I am happy, I am honoring you. Ja sinä luet minut onnelliseksi, ja kun minä olen onnellinen,
sillä minä kunnioitan sinua. Now let's talk a little bit about sin. Puhutaanpa vähän synnistä. In the original Aramaic, from what Jesus spoke 2,000 years ago, alkuperäisessä päivässä, josta Jeesus puhui 2,000 vuotta sitten, sin meant missing the mark. It was like an archery. Jeesuksen sana synti, mitä hän sillä tarkoitti, oli semmoinen jousiammunta termi, jota tarkoitti, että ammuttiin ohi siitä maalitaulusta, niin päätti. Yeah. It was not a black mark on your soul. Se ei ollut mikään musta merkki sielullesi. It was not a reason to be punished. Se ei ollut mikään syy tulla rangaistuksi. It was just saying, take aim and hit the bullseye. Se vaan tarkoitti, että tähdäpä uudestaan ja nyt osu keskelle. Isn't that a wonderful reinterpretation of sin? Eikö olekin mahtava uudelleen tulkinta sanalle syn? Just saying, try again and hit the bullseye. Se tarkoittaakin, että yritäpä uudelleen, nyt osat. Because the bullseye is love. Koska se osuma on rakkaus. Even when Jesus was with the woman at the well, jopa silloin kun Jeesus oli sen naisen kanssa kaivolla, or the woman that was caught in the act of adultery, tai sen naisen kanssa, joka jäi kiinni haureudesta, when all of the men dropped their rocks and left, kun ne miehet, jotka olivat valmiit hänet kivittämään, pudottivat kivensä maahan ja lähtivät kotiin. The woman was on the ground and she looked at Jesus and she said, what do you say to me? Ja nainen oli siinä maassa ja katsoi ylös Jeesukseen ja sanoi, että mitä sinä mulla saat? And Jesus said, I condemn you not. Jeesus sanoi, minä en sinua tuomitse. That's what God always is telling us. I condemn you not. Sen Jumala sanoo meille aina, minä en sinua tuomitse. It's a way of saying I love you. I will never condemn you. Se on tapa sanoa, minä rakastan sinua. En tule ikinä tuomitsemaan sinua. And then Jesus said a very important thing. Sitten Jeesus sanoi jotain hyvin tärkeää. He said, go your way and sin no more. Sanoi, että mene, jatka matkaasi, äläkä enää tee syntiä. Go your way and don't miss the mark. Jatka matkaasi, äläkä enää ammu omi. You are love, so be loving. Sinä olet rakkautta, joten ole rakastava. He didn't really correct her, he was pointing her into the way of love. Hän ei oikeastaan pyrkinyt korjaamaan tätä naista tai oikaisemaan naista. Hän vain osoitti tietä rakkautta kohti. And this was just another example of how people in the world tried to trap Jesus. Ja tämä on yksi esimerkki niistä, miten maailman ihmiset yritti saada Jeesuksen ansaan. The ego is always laying traps. Ego jättää aina ansoja, ego yrittää saada sinut aina ansaan. The ego is like, I'll get Jesus this time. Ego ajattelee, että tähän ansaan Jeesus astuu. He's always talking about God. Aina se puhuu siitä Jumalasta. He's always talking about the commandments, Moses. Aina niistä Mooseksen käskyistä. And Moses taught, thou shalt not commit adultery. Ja Mooses sanoi, että ei pidä mennä tekemään haureutta. And Jesus seems to be honoring the commandments. Ja näyttää siltä, että Jeesus on näiden käskyjen puolella kunnioittaa niitä. So we'll just go and we'll get a woman who's been caught in the act of adultery. Joten me laitankin se eteen naisen, joka on jäänyt kiinni haureudesta. And we'll bring her before Jesus. Tuodaan se Jeesuksen eteen. And if Jesus is all kind and loving with her, ja jos Jeesus rupeaa häntä rakastamaan niin heitäkin lempeästi, we can say, she broke the commandments. Voimme sanoa, että hän rikkoi lakeja. I thought you were honoring the commandments. Eikö sinun pitänyt kunnioittaa niitä käskyjä? And if he's harsh with her and he says, you have broken the commandments. Sitten taas jos Jeesus on tosi ankara hänelle ja sanoo, että sinä olet nyt rikkoit lakeja. You have broken the law of God. Olet rikkoit Jumalan lakeja vastaan. Then we'll see that he's not so happy and loving after all. We'll say, yeah, you think he's loving. You should have seen him with that woman. So how did the Holy Spirit handle this trap? Miten Pyhä Henki selvisi tästä ansiosta? He
He had Jesus start, first of all, to draw in the dirt. Hän pyysi Jeesusta aloittamaan ensin piirtämällä hiekkaa. Because there was a lot of men there, they had rocks in their hands. They were ready to stone this woman to death. Koska siellä oli iso ryhmä miehiä, joilla oli kivet kädessä ja oli valmiina kivittämään tämän naisen kuolleeksi, niin sillä oli tapa. So Jesus just walks right up and he starts drawing with his finger in the sand and they're like, he's diffusing the situation. They're like, what? No. What is he doing? Ja Jeesus käveli sen keskelle, kun se piirtää sormella hiekkaa ja nämä äijät päättelivät, mitä ihmettä se tekee, sen koko tilanne meni niin kuin sekaisin. He's a prophet, but he's writing in the dirt. Is he writing my name? He said, "Well, prophet, I'm not supposed to be here, guy. It was my name, Peter." The men started to shake a little when they saw Jesus writing in the dirt. Sitten he rupesi vähän tärisyttämään, mitä se tekee, mitä se tekee. And then Jesus looked at all the people that were around him. Ja sitten Jeesus katsoi kaikkia, jotka olivat hänen ympärillään. Because they all had rocks. Ja kaikki oli kivet kädessä. They were angry. Ja vihaisia. And he looked around and he said, "Let him who is among me without sin cast the first stone." Heittäköön se joukossamme, jolla ei ole syntiä. Heittäköön se ensimmäisen kiven. And the men were like, "Uh-oh." Uh-oh. If Jesus really is from God, jos Jeesus todella on Jumalasta, and I throw a rock at her, ja mä heitän ne kiven, and I have sin in my heart, ja mä tiedän, että mulla on sydämessäni syntiä, maybe he's trapping me. Ehkä minä pääosa, ehkä se on pääosa. Maybe I'll get punished for throwing the rock because I have sin in my heart. Ehkä mun rangaistaan siitä, jos mä heitän kiven, vaikka mulla on syntiä. Some researchers of the Bible have found out that the text, he was actually writing some kind of text. And, A Course in Miracles. he wrote something like this, "Woe to them who have forsaken the living source." Uh-huh. Something like this. Yeah, Helena teesi kertoo, että kun tutkija, anteeksi Leena, Leena kirjeessä kertoo, että tutkijat on selvittänyt, että Jeesus oli kirjoittanut sieltään tekstiä siihen hiekkaan, ja David sanoi, että se oli varmaan ihminen oppikurssia. Ja sitten Leena sanoi, että se oli semmoinen, että se, joka on menettänyt yhteyden lähteeseen. Ja tämä on tällaista tekstiä. Voi sitä, joka on hyljännyt elämän lähteen. Voi sitä, joka on hyljännyt elämän lähteen. In David's version of the parable here. Ja Davidin versio tästä on. He wrote, "Nothing real can be threatened. Nothing unreal exists. Herein lies the peace of God." Hän kirjoitti, että mitään todellista ei ole uhata, mitään epätodellista ei ole olemassa, ja siinä on Jumalan rauha. Because the Christ doesn't take anything of this world seriously. Koska Kristus ei ota mitään tässä maailmassa tosissaan. Because Jesus knows it's not even a real world. Koska Jeesus tietää, että eihän tämä olisi todellinen maailma. So the most important point is that Jesus knew that everyone was the Christ. Ja kaikkein tärkein pointti on siinä, että Jeesus tiesi, että jokainen oli Kristus. And Jesus knew that he was the Christ. Jeesus tiesi, että hän itse oli Kristus. So when he said, "He who is without sin," ja niinpä hän sanoi, että se, joka on synnitön, "let him cast the first stone." Heittäköön hän ensimmäisen kiven. He knew that the Christ was without sin. Hän tiesi, että Kristus on synnytön. And the Christ would cast no stone. Mutta hän tiesi, ettei Kristus mitään kiviä heittäisi. So Jesus turned the trap totally around. Eli Jeesus käänti sen ansan päälailleen. The ego always tries to trap the spirit. Ego yrittää aina asettaa näitä ansoja Pyhälle Hengelle. But it never succeeds. Mutta ei koskaan onnistu. That's why love is so powerful. Siksi rakkaus on niin voimakas. Love is much more powerful than the belief in separation. Rakkaus on paljon, paljon voimakkaampi kuin uskomus Jumalaeroon. It is the most powerful force of truth. Se on totuuden voimakkain voima. And so all of us are asked to remember that example.
Ja niinpä meitä kaikkia pyydetään muistamaan tämä esimerkki. If you perceive that someone is attacking you, jos koet tai havainnoit niin, että joku hyökkää sinua vastaan, it's just a mistake. Se on virhe, erehdys. Because who you are is love. Koska se, mitä todella olet, on rakkaus. And love is beyond being attacked. Ja rakkaus on sen tuolla puolella, että voisi hyökätä, sitä vastaan voisi hyökätä. But if you identify with the body, mutta jos identifioidut tai tunnet olevasi keho, it just means that you believe attack is possible. Silloin samalla uskot, että hyökkäys on mahdollinen. And that's why we need so many miracles. Ja siksi tarvitsemme niin paljon näitä ihmeitä. To keep reminding us that we're spirit. Jotta ne muistuttavat meitä siitä, että olemme oikeasti henki, pyhä henki. And we never need to defend ourselves as spirit. Eikä meidän koskaan tarvitse pyhän henkenä puolustaa itseämme. So today, as always, we want to open it up to what's on your heart. Ja tänään, niin kuin aina, haluamme avata tämän keskustelun sille, että te saatte kertoa, mikä on teillä sydämellänne. We started on Friday night by asking everybody to speak the prayer of the heart. Aloitimme perjantai-iltana sillä, että pyysimme kaikkia puhumaan ulos sen, mikä on heidän sydämensä rukous. Because if you are have a heavy heart in any way, we want you to offer it to the Holy Spirit. Koska jos teillä on raskas sydän millään tavalla, niin haluamme, että tarjoatte sen pyhälle henkelle. The ego will try to take a heavy heart and make it heavier. Ego ottaa mielellään raskaan sydämen ja tekee sitä raskaamman. But the Spirit wants you to be light-hearted and laughing and loving. Ja pyhä henki haluaa, että teillä on kevyt sydän, että keveen mielin ja naurat. And this is also a very important opportunity to ask us of our lives and how we have handled things in our lives. Ja tämä on myöskin hyvä tilaisuus sille, että voitte kysyä meiltä kolmelta meidän elämästämme ja miten me olemme toimineet ja onnistuneet meidän elämässämme näiden asioiden kanssa. Because our stories are very similar to all stories in this world. Koska meidän kolmen tarinamme ovat itse asiassa hyvin samanlaisia kaikkien maailman ihmisten tarinoiden kanssa. When I first met Helena in Sweden, she had a boyfriend, two dogs, and a little cabin. Kun ensin tapasin Helena Ruotsissa, hän oli poikaystävä, kaksi koiraa ja pieni mökki. Now she seems to have a husband, no dogs. Ja nyt hänellä vaikuttaisi olla aviomies, mutta ei koiria. And a little house, little movie house in Sweden. Ja pieni talo, elokuvatalo Ruotsissa. But these are just symbols that the Holy Spirit is using. Mutta nämä ovat kaikki vain symboleja, joita pyhä henki käyttää. When I met Frances in Australia, she had a husband. Kun tapasin Francisin Australiassa, hänellä oli aviomies. A house. Ja talo. A business. Ja oma yritys. The financial planning business. Ja semmoinen talousalan yritys, taloushallinnon alas yritys. Now, no husband. No house. Nyt, no business. Same. Looks like that. Nyt ei yritystä, ei yritystä. Ei taloa, ja hän näyttää tältä. These are just symbols, though. Kaikki nämä on symboleja. Yeah. We are welcome in many houses. Meidät on kutsuttu moneen taloon. Yeah. And so, as you go through life, you have to make decisions of saying, lead me, God. Lead the way. Ja teidän täytyykin tehdä päätös siitä, että sanomme Jumalalle, johda sinä, Jumala. Yes. Näytettiin. And the Spirit is always very practical. The Spirit always gives you practical guidance. Ja pyhä henki on hyvin käytännöllinen. Se antaa teille aina käytännöllistä johdatusta, ohjausta. The Spirit helps you unwind from this
very complicated thought system of the ego. Pyhä henki auttaa sinua virittäytymään irti, kelautumaan irti tästä hyvin monimutkaisesta egon uskomusjärjestelmästä. And so that's part of the opportunity with us here is you can ask us those questions. How did you deal with this or that or something that still seems to be a struggle in your life? Osa sitä, miksi he kolme ovat täällä, on se, että te voitte kysyä meiltä, että miten juuri sinä, juuri tämän asian kanssa pärjäsit, juuri tämän asian, joka minulle näyttää tuottavan painia. Yeah. You can ask us any question at all. Voitte kysyä meiltä ihan mitä vaan. Nothing is private or embarrassing. Mikään ei ole yksityistä tai mikään ei ole hävettävää. Ask us about our diet. Kysykää vaikka mitä syömme. Ask us if we exercise. Kysykää jos liikumme. Ask us what we think about sexuality. Kysykää meidän ajatuksemme seksuaalisuudesta. Ask us who is your mother. Kysykää kuka sinä olet. What is your relationship with your mother? Kysykää vaikka mitä on suhteen äitiin. Because spirituality has to be so open and transparent. Koska henkisyys täytyy olla niin avointa ja niin läpinäkyvää. That you let the spirit answer for you. Että annat pyhän hengen vastata puolestasi. And you also deal with whatever you've been presented with in this earth. Ja samalla tulet käydäksi läpi kaiken, mitä maailmassa antaa. I have a YouTube video that has a very interesting title. Minulla on YouTubessa semmoinen video, jossa on hyvin mielenkiintoinen otsikko tai otsikko. The title is Who's Your Daddy? Ja se tittää nimen on kuka on sun isi. Do you have an earth daddy or do you have a spirit daddy? Kysymys on, että onko sulla isä täällä maassa, maailmassa, vai onko sulla henkinen isä hengessä? It's really saying, who is my source? Ja se todella tarkoittaa oikeastaan sitä, että kuka on mun lähteeni. Am I a product of time and space? Olenko ajan ja paikan tuote? Of mom and dad? Isän ja äidin tuotos? Or do I come from an eternal creator? Vai tulenko ikuisesta, ajattomasta luojasta? Because it can't be both. Molempia se ei voi olla. You can't be an eternal creation. Et voi olla ikuinen luomus. Of pure spirit. Joka on täyttä henkeä, pelkkää henkeä. And a creature of time and space. Ja samalla olento täällä ajassa ja paikassa. Which is very temporary. Joka on hyvin väliaikainen. Here and then gone. Nyt tässä ja sitten taas mennään. So really, who's your daddy? Joten kysymys, kuka on isäsi? It's saying, are you eternal or are you a little shadow flickering in time? Kysymys on näin, että oletko ikuinen, oletko pieni varjo, joka heilahtelee ajassa. It's actually a very important question. Se on aina tärkeä, erittäin tärkeä kysymys. And I'd say it's underneath every issue that human beings have. Ja se on itse asiassa kaikkien niiden aiheiden, joita ihmisillä on. Niiden alla tämä kysymys. If you don't know who your source is, how could you know who you are? Jos et tiedä, mistä olet tullut, mikä on lähteesi, miten voisit tietää, kuka sinä olet? So you see why the Holy Spirit has to convince the mind that you are an eternal spirit. Joten näet, miksi pyhällä hengellä on tarve ja työ vakuuttaa sinut siitä, että olet ikuinen henki. If you're a shadow, then you will feel guilt. Jos olet se varjo, niin tunnet syyllisyyttä. So we'll just open it up. Here's our microphone. Tässä you will be the carrier of the microphone. You on mikrofoni kantaja. Moi. Hello. Haluan kysyä vanhemmuudesta. I would like to ask about parenting. Because sometimes I feel that I'm such a lousy mother and joskus I'm so lost with the kids and yelling at them for nothing and
Joskus tuntuu siltä, että olen itse tosi huono äiti ja olen ihan hukassa lasteni kanssa. Huudan heille, ei ollut mitään hyvää syytä. Taas muuttava. Vääntelen kieliä. He can handle it. He's good with it. Just follow your heart. Se syyllisyys siitä. Se syyllisyys on ihan hirveä. It's a terrible feeling of guilt about this, that I handle my children with this. Because they are innocent, and so am I. Vaikka tiedän, että lapseni ovat viattomia, ja tiedän, että itsekin olen. Little ego. Pieni ego. This is something I feel really, because I want to be example for my kids. Doesn't have to be this way. Tämä on ollut asia, joka on minun sydämelleni, koska haluan olla esimerkkinä lapsilleni. Tiedän, ettei tämän tarvitse mennä näin. Show them what is real love. Who is your daddy? How about that? I mean, who can't raise it? Who can't raise it? Real the answer to the question, the vastaus kysymykseen, comes in the awareness that love does not possess. Tulee siitä tiedostamisesta, että rakkaus ei omista. The guilt always comes from the concept of my. Ja syyllisyys nousee aina siitä käsitteestä, että joku on minun. It can be myself as a body. Se voi olla minun kehoni. My partner, my husband, my wife. Se voi olla myös minun kumppanini, minun aviomieheni, minun vaimoni. My house, my car, my bank account. Mun talo, mun pankkitili, mun auto. My watch. Mun kello. My child. Minun lapsi. When we take responsibility for anything or anyone on this planet, kun otamme itsellemme vastuun mistään tai kenestäkään täällä maapallolla, and we believe we are personally responsible for their life or for their happiness, ja kun uskomme, että vastuu heidän elämästään tai heidän onnellisuudestaan on minun harteillani, minun henkilökohtaisella harteillani, we are personally trying to take over the Holy Spirit's job. Yritämme samalla sanoa Pyhän Hengelle, että hei, mitä sun duunis tässä kohtaa? Who but the Holy Spirit knows how to love everybody without exception? Kukapa muu kuin Pyhä Henki tietäisi, miten rakastaa kaikkia poikkeuksetta? To treat everyone with the same kindness and generosity and love. Ja kohdella kaikkia samalla lempeydellä ja anteliaisuudella ja rakkaudella. And we've grown up with the belief that we are responsible for even our own body. Meidät on kasvatettu ja kasvaneet siinä uskossa, että olemme vastuussa jopa tästä omasta kehostamme. That's part of the definition of being a functioning adult. Se on itse asiassa vastuullisen aikuisen määritelmä tai osa sitä. You have to take care of the body, you have to bathe the body, feed the body. Sun täytyy huolehtia kehostasi, vartalostasi, sun pitää pestä sitä, sun täytyy ruokkia se. Even the belief that you are responsible for the body is part of the ego's belief system. Jopa ajatus siitä, että olet vastuussa sinun vartalostasi, kehostasi, se on osa tätä egon ajatusmaailmaa. I have met thousands of Course in Miracles students and teachers all over the world. Olen tavannut tuhansia
ihmeen oppikurssin opiskelijoita ja opettajia ympäri maailmaa. And when their body seems to get sick, they feel like they're a bad Course in Miracles student. Ja kun he tuntevat, että tai heistä näyttää siltä, että heidän vartalonsa sairastuu, niin he tuntevat myös, että nyt olenkin huono ihmeen oppikurssin opiskelija. They say, I should have a healthy body if I'm following the Holy Spirit, so I must be following the ego. Sanovat, että jos mun vartaloni, kehoni ei kerran ole terve, niin silloin mä varmastikaan seuraa ylähenkeä, vaan seuraan egoa. So let's look closer at parenting. Joten katsotaanpa tarkemmin vanhemmuutta. Does God and Jesus, the Holy Spirit, tekeekö Jeesus tai Pyhä Henki tai Jumala? Wants you to leave your children behind. Haluaako se, että jättäisitte lapsenne hylkäisitte? That's a very interesting question. Se onkin mielenkiintoinen kysymys. Because in the Bible Jesus said, follow me. Koska Raamatussa Jeesus sanoi, että seuratkaa minua. He said, leave everything behind. Hän sanoi, että jättäkää aivan kaiken taakse. He said, the kingdom of heaven is at hand. Hän sanoi, että taivaan valtakunta on hänen kanssaan. He said, seek ye first the kingdom of heaven. Hän sanoi, että löytäkää ensin, etsikää ensin taivaan valtakunta. All else will be added unto you. Kaikki muu liitetään sen jälkeen sinulle. So, does Jesus want you to leave your children? Joten tarkoittaako Jeesus, että sinun pitäisi jättää lapsesi? What Jesus teaches us in the Course in Miracles, se, mitä Jeesus opettaa meille ihmeen oppikurssissa, is that when you look through the ego's lens, you see a distorted world. On se, että kun katsot ekon linssien läpi, näet vääristyneen maailman, vääristyneen kuvan maailmasta. A world of time and fragmented images. Maailman, jossa on aika, ja maailman, jossa on pirstoutuneita imagoja. But love is all inclusive. Mutta rakkaus on kaiken sisälleen sisällään pitävä. If you would truly love your children, jos todella rakastat lapsiasi, you must include every child in your love. Täytyy antaa jokaisen lapsen olla tässä rakkaudessasi. If you would love a partner, jos todella rakastaisit puolisoasi, you must include every person in that love. Sinun pitää ottaa sen rakkauden sisään jokainen henkilö. Love is never about letting go of certain people. Rakkaus ei koskaan kenenkään ihmisen hylkäämistä tai kenestäkään kenenkään jättämistä. It's about including everyone else in that same love. Vaan kaikkien muidenkin mukaan ottamista siihen samaan rakkauteen. And Jesus says you have a function. Jeesus sanoo, että meillä on tehtävä. And he calls that sometimes a miracle worker. Joskus hän sanoo sitä sanalla ihmeiden tekijä. Sometimes he calls it the teacher of God. Joskus hän käyttää sanaa Jumalan opettaja. And even in one of his lessons, in lesson 154, jopa yhdessä työkirjan tehtävässä 154, he says, I am among the ministers of God. Minä olen yksi Jumalan papeista. He's actually calling you a minister. Hän kutsuu sinua papiksi. But whatever he calls you, there is a function there. Mutta riippumatta siitä, mitä sanaa, millä sanalla hän sinua kutsuu, on tehtävä. And that primary function is to forgive. Ja se päällimmäinen tehtävä on antaa anteeksi. The symbol of seeming to be a woman or a mother. Se symboli siitä, että näyttäisit olevasi nainen tai näyttäisit olevasi äiti. Those are just symbols that the Holy Spirit can use. Ne ovat vain semmoisia symboleita, joita Pyhä Henki voi käyttää avuksi. So that you can experience forgiveness. Jotta voisit kokea anteeksiannon. And see the sameness of everyone in this world. Ja nähdä kaikissa tässä maailmassa, kaikissa ihmisissä tässä maailmassa sen yksilön, sen samuuden. And that function of forgiveness will make you very, very happy.
Ja se tehtävä, se anteeksiannon tehtävä tekee sinusta erittäin erittäin onnellisen. And you cannot fail at that function. Ja siinä tehtävässä ei voi epäonnistua. It is guaranteed by the Holy Spirit. Sen pyhä henki on taannut. Yeah. And so, as you learn to trust and listen and to follow, ja kun opit luottamaan ja kuuntelemaan ja seuraamaan sitä ohjausta, you learn to welcome all of your brothers and sisters into your heart. Opit toivottamaan tervetulleeksi sydämeesi kaikki veljesi ja kaikki siskosi. There are no special brothers or sisters. Ei ole enää erityisiä veljiä tai erityisiä siskoja. When we judge children, we think of them as little bodies. Kun me katsomme lapsia, me ajattelemme heitä pieninä kehoina. The ego says their brains are not developed and their bodies are not developed. Ego sanoo meille, että heidän aivonsa ei vielä kehittynyt kunnolla, heidän kehonsa ei vielä valmiiksi kehittynyt. The ego says they're lacking in certain skills. Ego sanoo, että heiltähän puuttuu jotain taitoja. They can't often drive cars or things in the world. Yleensä. Sometimes. Joskus on sellaisia asioita, että heitä esimerkiksi osaa ajaa autoa vielä. Yeah. So the ego has a concept of children. Ego on siis joku käsite, joka koskee lasta. So if you really want to love all children, jos siis todella haluat rakastaa kaikkia lapsia, you have to let the Holy Spirit rinse the concept of children in your mind. Sen täytyy antaa Pyhälle Hengelle mahdollisuus huuhdella tämä käsite, lapsen käsite mielessäsi. Because it's full of limitations and lacks. Koska se on täynnä rajoituksia ja puutteita. And really, what are children in the Holy Spirit's eyes? Ja mitäpä ne lapset todella ovat Pyhän Hengen silmissä? They are mirrors. Ne ovat peilejä. That's why they are in your life, as mirrors. Siksi he ovat elämässäsi peileinä. And you need those mirrors. Ja sinä tarvitset niitä peilejä. Because they mirror back everything that's in your mind. Koska he heijastavat sinulle sen, kaiken sen, mikä on sinun mielessäsi. Without exception. Ilman poikkeusta. If you have any anger in your mind, that will come up with the children. Jos mielessäsi on mitään vihaa tai mitään suuttumusta, se tulee esiin lasten kanssa. If you have any control in your mind, that will certainly come up with the children. Jos sinulla on mielessäsi tarve kontrolleja, se varmasti tulee esiin lasten kanssa. You may go through a year and a half or two of cuddles and oh, it's cute, the baby. Voi olla, että selviä vuoden tai pari halauksella, että onpa sulla ne lapsi. But when they get old enough and they learn how to speak, mutta sitten kun ne vähän kasvaa ja oppivat puhumaan, they're holding back one word, waiting to throw it on you. Pitävät kiinni yhdestä sanasta ja odottavat, että saa heittää sinua sillä sanalla. And sometimes they wait till their finger is ready. Ja jos se odottaa, kun ne sormi on valmiina, no! Sitten on ampumaan sen, ei! And it stabs like a sword. Ja se mama and daddy. Ah! Se on pistää äiti ja isää niin kuin miekka. They were so cute. Nehän oli ennen niin suosia. They were adorable. Ne oli niin suosia. And then, ah! No. Ja nyt se on ei. And this is the beginning of the undoing of control. Ja tämä on kontrollista irti pääsemisen alku. Jesus says you have only one problem. Jeesus sanoo, että sinulla on vain yksi ongelma, vain yksi. He calls it the authority problem. Hän kutsuu sitä auktoriteettiongelmaksi. And really it's a question of who's your daddy. Ja siinäkin on kyse siitä, että kuka on sun pomo, kuka on sun paja. Who is the author of your life? Kuka on sinun elämäsi kirjoittaja? Kuka sen on tehnyt? Do you have an eternal author or a time space author? Onko sinun kirjoittajasi ikuinen vai onko se tässä ajassa ja paikassa? So when the child goes no, kun lapsi sanoo sen ei,
That is a major forgiveness opportunity. Se on semmoinen suuri tilaisuus anteeksiantoa. Of learning to let go of the belief that you're mama or daddy. Että osaisi päästää irti siitä omasta uskomuksestasi, että sinä olet äiti tai sinä olet isä. Letting go of the belief that you're in charge of the house. Päästäksesi irti siitä uskomuksesta, että sinä olet vastuussa tästä taloudesta. And especially letting go of the belief that you're in control of that little body. Ja erityisesti päästäksesi irti siitä uskomuksesta, että sinä kontrolloit, sinä olet vastuussa tästä pienestä kehosta. But this is what the young children are teaching us. Sitä juuri pienet lapset meille opettavat. This game of control of big bodies over little bodies. Tätä peliä, kontrollipeliä, jossa isot kehot ovat kontrolliasemassa pieniin kehoihin nähden. This game is over. Se peli on ohi. This game of superior and inferior is over. Se peli, jossa on tärkeämpi ja alempi, ylempi ja alempi, se on ohi. When the little child says no, kun pikkulapsi sanoo sen ei, it's really saying, I am your perfect equal. Hän itse asiassa sanoo, että minä olen sinun tasavertainen, sinun kanssa tasavertainen. You are not the boss of me, and I am not the boss of you. Hän sanoo, että sinä et ole mun pomo, minä en ole sun pomo. That's the only lesson you are here on earth for, is that one lesson. Ja se on se ainoa oppitunti, jota varten täällä maalla, maan päällä olemme. To remember that you are perfect equals. Että muistaisimme, että olemme kaikki täydellisesti toistemme kaltaisia, tasavertaisia. Because nobody controls another body. Yksikään keho ei kontrolloi toista kehoa. And that means that whatever we experience in the past with our parents, our earth parents, ja se tarkoittaa, että mitä ikinä kokemuksia meillä menneisyydessämme on ollutkaan meidän maallisten vanhempien kanssa, that we try to reenact with the children, sitä yritämme uudelleen näytellä omien lastemme kanssa. The children are saying no. Ja ihmiset, lapset sanovat sille, it stops right here. Tähän se loppuu. Tähän in this moment it stops. Tähän hetkeen tämä näytelmä loppuu. And if you forgive, it does stop. Ja jos silloin osaat antaa anteeksi, se näytelmä todella loppuu. But if you say, I am the parent and you are the child. Mutta jos sanot, että minä olen se vanhempi ja sinä olet se lapsi. As long as you live in my house, you live by my rules. Niin kauan kun asut mun talossa, sä toteutat kyllä mun sääntöjä. You will be a good conforming little child and you will obey your parents and do whatever you're told. Ja kerrot sun lapselle, että sun pitää kuunnella vanhempiinsa ja tehdä niin kuin vanhemmat käskee. There is no kindness. Siinä ei ole lainkaan lempeyttä. And there is no equality. Siinä ei ole lainkaan tasavertaisuutta. And you are just trying to teach yourself that you are an ego. Ja silloin opetat lapsillesi, että minä olen ego. So when you fulfill your function, yes, ja kun täytät tehtäväsi, of forgiveness, anteeksiannon tehtävän, you will see the whole world anew. Näet koko maailman uutena. And I mean that literally. Ja minä tarkoitan sitä kirjaimellisesti. You will release anew to see anew. Sä vapautat jonkun uuden näkemään jotain uutta. You will finish being finished. Sinä lopetat olemasta suomalainen. As the Christ. Niin kuin Kristus. Yeah. And I'm with you. All the way. Ja olen tukenasi koko matkan. I recently met some people who had faced the death of their loved one. Hiljattain tapasin ihmisen, joka oli kohdannut läheisen ihmisen kuolemaa. Some people. Ihmisiä, jotka olivat läheisten ihmisten kuolemaa. Yeah. And I heard about your teachings on the internet. You told about your experiences. Yeah, and how
how should we face the death? Ja kuulin internetissä sinulla on ollut opetuksia tai kertomuksia siitä, miten sinä olet kohdannut kuolemaa ja miten meidän tulisi kohdata kuolemaa. Would you like to share on this? Haluaisitko jakaa tästä aiheesta kanssamme? Kiitos. So as I understand the question, it's how did I face the death of a loved one? For yourself. Yeah. For myself. Ja kysymys on minulle, Davidille, että miten minä kohtaan rakkaan läheisen ihmisen kuoleman. Well, believing in the ego, I reacted at that time with shock and grief. Sinä ajan hetkenä uskoin egoon ja reagoin shokilla ja surulla. And sadness and loss. Ja surulla ja menettämisen tunteella. I think the first loved one I can remember was dying was my dog, Chipper. Ensimmäinen rakas, läheinen rakas, jonka muistan. Kuoleman muistan oli koirani Chipper. The same dog that gave me the pink tongue treatment and licked my tears for many years. Se koira, josta eilen kerroin, joka vuosien ajan antoi mulle sitä vaaleanpunaisen kielen terapiaa nuolemalla kynnelle ja poskiltani. Probably was the being on earth that I trusted the most. Ja se oli oikeastaan se olento koko maan päällä, johon luotin eniten. And so I actually remember digging a grave in the backyard with a shovel. Muistan, kuinka lapiolla kaivoin hautaa sille takapihalle. And I put a lot of tears down into that grave. Ja sinne hautaan valuin monta kyyneltä. And then next was probably the death of grandfather, my grandfather. Ja seuraava oli varmaankin isoisäni kuolema. Who seemed to die with cancer. Joka näytti kuoleman syöpään. Lost a lot of weight, became very, very skinny. Hän laihtui valtavasti ja hänestä tuli ihan ollut. And seemed to suffer at the end of his life. Ja näytti kärsivän elämänsä loppuvaiheella. But that also jolted me. Because I couldn't believe that God had anything to do with cancer and death. Se myös antoi mulle semmoisen sähköiskun, koska en voinut uskoa, että Jumalalla olisi jotain tekemistä syövän kanssa tai kuoleman kanssa. Yeah. So that death of a loved one opened my heart up to God. Joten sen läheisen kuolema avasi sydämeni ja Jumalalle. Because I couldn't believe that God had anything to do with death. Koska silloin en uskonut, että Jumala voisi olla jotain tekemistä kuoleman kanssa. And then the next seeming death was with my grandmother. Sitten seuraava, joka näytti kuolemalta, oli isoäitini kuolema. And we would talk. She lived to be 99 years old. Ja hän eli 99-vuotiaaksi ja meillä oli keskusteluja. And we talked many times over the years. Ja vuosien aikana puhuimme paljon. And she would tell me, Dave, I don't believe in death. Hän sanoi minulle, Dave, minä en usko kuolemaan. And I don't believe in hell. Enkä usko helvettiin. And I don't believe that God would send anybody to hell. Enkä usko, että Jumala lähettäisi ketään helvettiin. So, by the time that she died, joten kun hän lopulta kuoli. I had a very deep connection and communication with her. Minulla oli hyvin syvä yhteys ja kommunikaatio hänen kanssaan. Yesterday's movie, The Man Who Died, left a DVD instructions for his grandson. Eilisessä elokuvasta katsoin, se kuoleva mies jätti ohjeet pojanpojalleen DVD:llä. But my grandmother Lillian didn't do that. Mutta minun isoäitini ei tehnyt niin. When she died, she kept talking to me in my mind.
kun hän kuoli, hän jatkoi keskustelua kanssani minun mielessäni. She didn't believe in death, so she didn't need the DVD. Hän ei uskonut kuolemaan, joten hän ei tarvinnut DVD:tä. And she said, David, I want to speak at my own funeral. Hän sanoi, David, minä haluaisin puhua omissa hautajaisissani. I want to address everyone who comes to the funeral home and to the cemetery. Haluaisin puhua kaikille, jotka tulevat hautausmaalle ja sinne hautajaisjuhlaan. So we talked today about Leah doing channeling. Puhuimme tänään Lean kanavoinnista. I channeled Lillian at her own funeral. Minä kanavoin isoäitini hänen hautajaisissa. And she spoke to everyone there with such love. Hän puhui kaikille suurella rakkaudella. Yeah, that the people began crying. Niin, että ihmiset alkoivat itkeä. Because they felt her presence. Koska he tunsivat hänen läsnäolonsa. Right among them, so strong. Siinä heidän keskellään niin voimakkaana. I was not there as a minister to give like a eulogy. Minä en ollut siellä minä pappina pitämässä muistopuhetta. I was channeling Lillian at her funeral. Minä vain kanavoin Liliania isoäitiäni hänen hautajaisissaan. And she told the people, why are you sad? Hän kysyi ihmisiltä, miksi olette surullisia? I'm still here. Mä olen vielä täällä. Not in this body. En siinä kehossa. That's not who I am. Enkä mä kohtaan se keho ollut. And the people cried. Ei ihmiset itki. And the minister who was giving the eulogy. Ja se pappi, joka piti sitä muistopuhetta. Said, oh, I wish I had a tape recorder or a notebook to write down what she was saying. Mulla olisi nyt muistikirja tai naapuri, että voisin saada muistiin tämän, mitä isä sanoi. Yeah, the minister was speaking about her. Koska pappi puhui isoäidistä. And she was speaking as herself through me. Kun taas hän puhui Davidin kautta itsenään. Not about the past. Ei menneisyydestä. About eternity. Ikuisuudesta. And love. Ja rakkaudesta. So that's how the Holy Spirit showed me that there is no death. Sillä tavalla Pyhä Henki näytti minulle aikanaan, että kuolemaa ei ole. That communication is unbroken. Että kommunikointi ei on katkeamaton. Just because a body dies, that doesn't break the connection and the love. Se, että kun keho kuolee, ei se katkaise yhteyttä, ei se katkaise rakkautta. And the love just goes on, forever and ever. Rakkaus jatkuu ikuisesti ja ikuisesti. Like the end of the movie Titanic. Niin kuin elokuvan Titanic loppukohtaus. Celine Dion sings it to us all. Kun Celine Dion laulaa meille kaikille. My heart goes on and on. Sydämeni menee on and on and on and on. So what you start to see is that death isn't an outcome in form. Mitä haluan nähdä on, että kuolema ei ole niin kuin muodon tulos. Death is the belief in the ego. Vaan kuolema on usko egoa. And the only way we are free of death and loss is to forgive the ego. Ja ainoa tapa, miten olemme vapaat kuolemasta, on antaa anteeksi egolle. For example, if you wake up in the morning, jos esimerkiksi herät aamulla, and you have a sore elbow, ja kyynärpäätäsi, the pain in your elbow, pain in your elbow, ja kyynärpääsi sattuu, that is death. Se on kuolema. Or you're a little tired and fatigued. Tai olet väsynyt. That's death. Se on kuolema. Jesus talks about this in the workbook. Jeesus puhuu tästä tuossa harjoitusosuudessa. Lesson 163. Tehtävässä 163. He's telling us that anytime you are not supremely happy. Hän sanoo, että jokainen hetki, kun et ole äärettömän onnellinen, se on kuolema. When you're jealous, when you're annoyed, when you're bored. Kun olet ärtynyt, kun olet kateellinen, kun olet tylsistynyt. You're dead. Olet kuollut. In awareness, you're dead to eternal life. Tietoisuudessa, tajunnassa olet
kuollut ikuiselle elämälle. So that's why we practice A Course in Miracles. Siksi me harjoittelemme tätä ihmeen oppikurssia. The ego is a death wish. Koska ego on kuoleman toive. And Jesus says, don't believe in the death wish anymore. Ja Jeesus sanoo, älkää enää uskoa siihen toiveeseen kuolla. Forgive and be happy. Antakaa anteeksi ja olkaa onnellisia. And that's how we demonstrate that there is no death. Ja sillä tavalla demonstroimme muille, näytämme muille, että ei ole kuolemaa. Just by being happy. Vain olemalla onnellinen. You don't have to become a famous teacher. Ei tarvitse ruveta kuuluiseksi opettajaksi. You don't have to become a prophet. Ei tarvitse ruveta myöskään profeetaksi. You don't have to speak in tongues. Ei tarvitse puhua kielillä. Or have magical powers. Eikä tarvitse olla taikavoimia. All you have to do is allow yourself to be happy. Muuta ei tarvita, kun antaa itselleen lupa olla onnellinen. And you prove that the ego is not real. Ja sillä todistatte, että ego ei ole todellinen. So that's what God wants for everyone, just to be happy. Sitä Jumala haluaa meille kaikille, olla että olemme onnellisia. And you don't need special symbols to do that. Ja siihen ei tarvita mitään erityisiä symboleja. You could be out there among those trees, just swaying in the trees, among the leaves. Voit olla vaikka tuolla puiden keskellä, heilumassa ja ojumassa, niin kuin lehdet. No house. Ei taloa. No money. Ei rahaa. No bank account. Ei pankkitiliä. No boyfriend or girlfriend. Ei yhteistyötä pankkitiliä. Just happy like the leaves, just swaying. Ihan vankilainen niin kuin lehdet. No drugs. Ei huumeita. Just being happy. Ihan riittää, että on onnellinen. It can be that simple. Se voi olla niin yksinkertaista. Yeah, I just feel to share when my mother, she came to visit me after not having met with her, I don't know how many years, maybe 4 years by then or something. Halusin jakaa kanssani tarinan siitä, kun me äitini tuli minua tapaamaan sen jälkeen, kun emme ole tavanneet toisiamme 5 vuoteen. I did not meet her just because I was going through my deep process myself and I could not yet extend the joy in the way that I wanted to. En ollut tavannut häntä, koska olin menossa itse tämmöisen syvällisen vaiheen läpi, enkä vielä osannut jakaa sitä iloani sillä tavalla, kun halusin. That I knew was the truth in myself. Mutta tuon tiesin, että se on totuus minussa sisällä. But when the time was right to meet with her in the States. Mutta sitten kun aika oli kypsä oikea tavata hänet juuri tänä päivänä. We sat down together to have a heart-to-heart talk. Istuimme alas vierekkäin puhuaksemme toisillemme sydämestä sydämeen. And the belief that I grew up in was the traditional Christian one. You're going to burn in eternal damnation for forever if you don't believe exactly in this belief. Ja se uskomus, jonka kanssa minut kasvatettiin, oli se, että se perinteinen kristillinen uskomus, että jos et usko juuri niin kuin opetetaan, niin tulet palamaan helvetissä ikuisesti. And this was the thing that was in between us in whatever, in any encounter that we had. It was like always there. You're going to burn in the time of damnation. Always there in between us. It was like a big thing. Ja tämä uskomus oli minun ja äitini välissä aina, kaikissa tapaamisissa, tulet palamaan helvetissä. Because I was studying the course. Ja koska minä opiskelin kurssia hänellä. And that was the work of the devil. Ja kurssi oli paholaisen työ. So when she came to visit with me in the States, ja kun hän sitten tuli tapaamaan minua Yhdysvaltoihin, and we lived on donations and we go where we're, or we live on donations and we go where we're invited only for the ones that really feel it in their hearts that they want us to come and share our lives with them in this way. How do you do this? Ja asuimme sellaisessa yhteisössä, jossa elämme vain lahjoituksella ja menemme vain sinne, minne meidät kutsutaan. Ja ne ihmiset kutsuvat meidät sydämestään. Ja äitini ihmetteli, että miten te voitte noin tehdä? Miten se voi tapahtua? So she had watched me these years just continuing on this journey and just watched me, and as she was joining with me, she could feel the joy, she could feel what was going on in my mind. Ja hän oli katsonut minua näiden vuosien ajan, kun olin tällä kumalla matkallani. Ja nyt kun hän näki minut, hän ymmärsi, hän näki, mitä tapahtuu.
Ja hän pystyi tuntemaan sen. And she looked into my eyes and she said, I think I will be reevaluating this belief that God could condemn someone into eternal damnation. Kun hän näki, hän katsoi minua silmiin ja sanoi, että ehkäpä ajattelen uudestaan tätä ajatusta, että Jumala voisi tuomita ketään ikuiseen kadotukseen. Because she had watched me and she said, I see you're living the life of Jesus. Koska kun hän oli katsonut minua, hän näki, että sinä elät Jeesuksen elämää. And it's the greatest gift when these reflections happen. Ja se on suurin lahja, kun tämmöisiä peilikuvia tapahtuu. Because it takes away all the roles of mother and daughter or... Koska se vie mukanaan kaikki roolit, niin kuin äiti ja tytär. Because we can meet in the truth together. Koska voimme tavata totuudessa yhdessä. And in the great laughter. Ja suuressa naurussa. And we can have so much joy. We can just laugh and laugh in the love of God together. Ja voimme vain laulaa ja nauraa, meillä on niin paljon iloa. And sing psalms together from the psalms that she knows and the singing in church, in her church, and tears pouring down our cheeks. Ja laulaa virsiä yhdessä, niitä virsiä, mitä hän tuntee omasta kirkostaan. Ja ilolla laulaa niitä, niin että kyynelet valovat hänen kasvojensa pitkin. And just let the love pour through and me together at the same you and me and I am you. Ja antaa vaan rakkauden virrata lävitsemme ja tavata sinä yhteisessä hetkessä, jossa minä olen sinä ja sinä olet minä. And feeling supported, like she wants to support us now. She has been supporting us in so many ways. She's been giving means to express and extend these things, like money for a motorhome. Ja sitten hän tästä lähtien on halunnut tukea meitä niin monella eri tavalla. Hän on antanut esimerkiksi rahaa, jotta voimme jakaa näitä asioita, ja antanut rahaa jokin motorisoituun asuntoautoon. And so many miracles happening with that motorhome. She wouldn't even understand. She would be like, what did you do when the motorhome just stopped and you couldn't even start it and you were in the middle of the tour and you didn't even say a word and you just were on your way to retreat? How could that happen that it all got solved so easily? Ja tämän asuntoautonkin kanssa ollaan saatu niin monta eri ihmettä, että hän ei pystyisi ymmärtämään esimerkiksi vaikka kun asuntoauto eräällä matkalla johonkin retriittiin vaan sammui eikä se käynnistynyt millään, niin hän ei voinut uskoa, miten se kaikki se tilanne voi ratketa niin helpolla. And I said, you know. Ja mä sanoin hänelle niin, että kyllä sä tiedät, kyllä sä sen tiedät. Because she had heard so many miracle stories from me of sharing just how I'm living my life. Koska hän oli kuullut niin monta tarinaa ihmeestä minulta, kun olen vaan jakanut sitä, miten minä elin elämäänsä yhteisössä. Once I could share them, once I had purged, once I had gone through this deep journey of undoing. Kun olen päässyt tämän pitkän oman matkani, irtipäästämisen matkan, ja olen valmis niitä jakamaan hänen kanssaan. So when we were sitting in the car in the United States, driving together. Ja kun istuimme autossa yhdessä Elinin kanssa, ajoimme eteenpäin jossain Yhdysvalloissa. And listening to the CD, Sharing the Joy. Me kuuntelimme sitä CD:tä, jonka nimi on Sharing the Joy, eli jaetaan ilo. And her hearing, You're the Christ. Ja hän kuuli sen laulun, jonka laulamme eilen, Sinä olet Kristus. Which would be blasphemy in her church. Joka olisi hänen kirjossaan pyhän häväistystä. How dare you? There's only one Christ. Miten kehtaat, on vain yksi Kristus. That's Jesus. Ja sen nimi on Jeesus. There's only one. Ja niitä on yksi. How dare you? Miten sä kehtaat? No, that didn't come up. She was sitting in the back of the car. Semmosta ei tapahtunut edes. Hän vain istui siellä. Yay! Ja lauloi mukana. Yay, you are the Christ. Now, do you remember how that song went? It was a lot of drums. Muistatteko, miten se laulu meni? Siinä oli paljon rumpuja. Drums were forbidden in the church. Se hänen kirkossa rummut oli kielletty. No drums! Ei rumpuja. No playing with such music. Ei mitään semmoista musiikkia. So when I had You're the Christ coming through me. Kun minä sain Kristuksen tulemaan lävitseni. When that album came through me. Kun tämä levy syntyi kauttani lävitseni.
I heard the music first on this one, and it went like this, and it was an electrical guitar. Kuulemme, että musiikki lähti tulemaan ensin, ja se oli sähkökitara, joka meni just noin niin kuin heidän lähti. And that's how the Spirit helped me to loosen up. Sillä tavalla Pyhä Henki auttoi minua päästämään irti, rentoutumaan. And using drums. Ja käyttämään myös rumpuja. And now I have a husband who plays the drums. You just never know. En koskaan tiedä, miten menee. How the symbols are going to be used. Miten näitä symboleja tullaan käyttämään hyväksi. Because when we accept them as they're given. Koska silloin kun hyväksymme ne niin, niin annetaan. And we can't understand until we just use them. En mutta voi ymmärtää niitä ennen kuin käytämme niitä. And we're being shown so obviously. Ja meille näytetään, Pyhä Henki näyttää meille niin ilmiselvästi. That it is only ourselves we meet with everyone. Että se on vain itsemme, kenet tapaamme, jokaisen kanssa. We're being convinced always. Meille vakuutetaan aina. When we share from the heart. Kun jaamme sydämestä. Mm. Eilen siinä elokuvassa tämä Jason, hän puhuu tästä loppuisen sanaa, minä en tiedä mitä mun unelma on. Yesterday, in the end of the movie, the main character Jason is saying, I do not even know what my dream is. Silloin kun hän sanoi näin, sydän pysähtyy, mun sydän pysähtyy. When he said this, my own heart stopped. Ja se kosketti, että se selvästi tässä oli joku asia, joka antaa mahdollisen miettimään, mikä tässä nyt on. And it really touched me, and I started thinking, what is it that touches me? Ja sitten illalla menin kotiin, kun mun tytärhän... eilen illalla menin kotiin, ja oikeastaan mun tytärhän on päässyt ylioppilaaksi viime viikolla, yksi viikko. Yesterday I went home, last night I went home, and there's my daughter, who just graduated from high school, just a week ago. Ja silloin, kun kaikki kysyi, mitä se mennä tehdä ja mikä sun unelma on, ja minäkin kysyn häneltä, että tee sitä, mistä sä tykkäät ja mistä sä unelmoit ja mitä sä haluat tehdä isona. At that point of life, everybody's asking her, my daughter, what do you want to do? What is your dream? And I also myself said, but do what you dream about. What is your dream? Ja sitten eilen mä ymmärsin, että mitä hän just valmistui ja kaikki on oikeastaan hänen edessä. Ja mä kysyn heti, että mitä sä minä tehdä ja mitä sun tulevaisuus näyttää ja mitä sä haluat opiskella ja tämmöisiä konkreettisia juttuja. Että and I noticed myself that she's just graduated, her whole life is still in front of her, and I'm putting this in to her, that what are you going to do in your life, what are you studying, what is your expectations, what are your dreams? Mutta se oli aika hauska oikeastaan, kun mitä mä sanoisin, että hän oli hakemassa jonnekin yliopistoon, mutta se ensimmäinen koe oli mennyt, niin hän luoli, että hän ei tiedä, pääsikö hän nyt. She was applying for some university, but at the entrance test, the first test, she thinks she didn't do as well as she wished. Mutta samalla hän valmistui tämmöinen interrailin matka ja hän pakkasi oman tavaraa. Ja nyt hän lähtee kuukaudeksi maailmalle, Eurooppaan. At the same time, she's also preparing to go on this interrail trip across to Europe by train. She was packing her things yesterday. Ja oikeastaan hän pakkasi yksi reppu. Se on kaikki, mikä hän tarvitsee. And she packed just one backpack for one month. That's all she's going to need. Ja hän suunnitteli, ensin oli iso kasa tavaraa ja vaatteita ja meikkiä ja kengät ja
ja kaikki. And when she planned what to pack, she has a huge pile of clothing and makeup and shoes and all that, but... Sitten lopuksi oli kaikki yhdessä repussa, että aika vähän tavaraa lähti mukaan. Eventually packed only a small bag sack. Ja nyt tänä aamulla mä vien hänet lentokentällä. And this morning I took her to the airport. Ja sitten siinä mä kerron hänelle sitten ääneen. Mä tajusin, että kuinka onnellinen on, että hän toteuttaa omaa unelmaa. Ja se on just tämä hetki, tämä interveil, missä hän on unelmoitu ihan sillä lailla. And I told her at that moment how happy I feel this moment is that she is to live her dream at this moment. And at this moment her dream is the interrail, the trip. Ja hän samalla sitten sanoi, joo, mutta mä en tiedä nyt edes opiskelusta, että silloin ja silloin tulee toi, sen tulos ja kaikki tiedot, että ilmoita minulle. Ja mä huomasin myös, että mä silloin sanoin, että minä ilmoitan, kun minä tiedän, nauti matkasi. So I noticed that at the same moment she started saying that about studying, the results of the test will come on that date, and please tell me when you get the information. And she noticed herself saying that, I'll tell you when I get the information, just enjoy the trip. Mutta oikeastaan siinä se oli vielä pitkä tarina, mutta just tästä unelmasta, että mitä minun unelma on, sitten matkalla tänne sitten mietin oikeastaan, mikä mun unelma on. Että mä ihan sille, miten se on, ja sitten tuli tämmöinen avalaulu mieleen, I have a dream. And then on my way back from the airport to here, I was thinking myself, what is my dream? And then I was reminded, a song came into my mind, the song called I Have a Dream. Abba. Yeah. Yes, Abba. You know it very well. So I really stopped and put the YouTube, and I was looking for that, because I had just, what was the, so I heard it, I was like, and I was hearing this song four times, yeah. Until I came up. You're here, sorry. Mä kuulin tämän laulun, Nappan laulun, I Have a Dream, mulla on unelma, moneen kertaan sinä matkan aikana. Mutta sitten kun mä täällä istun ja kuuntelin, että David, sinä sanoit... But then when I sat down here and listened to you, David, saying... Koska mä luulen, että pitäisikö olla jotakin konkreettista, sitä mä aina etsin, joku tämmöinen konkreettinen tapahtuma tai asia tai ammatti tai... Because I'm always looking for something concrete, like an event or a job or something. Nyt äsken sinä sanoit, että... just before you said that. Kun et olet onnellinen, silloin olet kuollut. Well, you said that when you're not happy, you are dead. Ja kun olet onnellinen, olet... olet elossa. Yeah. And when you are happy, then you are alive. Ja silloin ainakin huomasin, että... Tämä on mun unelma. Then I noticed that this is my dream. To be happy. Olla onnellinen. Lea just... muistutti minut yhdessä tapahtumasta, että tässä joulun alla oli aika. Yeah. Lea reminded me of something that happened just before Christmas. Meillä oli aika vaikea tilanne. Liittyi myös raha-asiat. We had a very challenging situation involving finances. Ja me olemme hyvin mun miehen kanssa ja viettämässä joulumaalle ja oli ihan sillä lailla, että ei... We were celebrating Christmas at the countryside with my husband. Ja me molemmat olimme taistelemassa just sitä
menettämisen vastaan oikeastaan. We both were battling with the thought of losing. Ja se oli jonkunlainen taistelu. It was some type of a battle struggle. Ja, ja se oli niin se oli tuskallinen ja se tiivistyi joka päivä tuli tämmöistä painetta. Painful and it was intensifying, getting tenser and tenser and tenser every day. Ja mä huomasin myös, että se oli, me oltiin siinä ja oikeastaan muut ihmiset alkavat päättämään meidän elämästä. We noticed at that moment other people started to decide about our lives. Paremmin, että me luulimme näin. We thought that other people are doing so. Ja sitten oli joku hetki, että yhtäkkiä, että me, oliko se mun mies tai minä tai ihan sama, mutta me totisimme, että... And then there was a moment, suddenly, I don't even remember if it was myself or my husband, but we realized... Meillä on kaikki, mikä me tarvitaan. That we have everything, everything we need. Ja se tieto, että se ei ole mistään esineestä kiinni tai tästä talosta tai tästä meillä on ihania lapsia. Without the understanding that it doesn't depend on any things, any objects of our house, for example. We have wonderful children. Ja meillä on toisiamme. And we have each other. Ja ihana koira kulkee. Lovely dog. Ja oikeastaan se on kaikki, mikä tarvitaan ja and there's nothing else we need. Ja siinä hetkessä, kun me ymmärsimme ja sen. And at that moment when we realized that muut ihmiset lopetivat päättämään meidän elämästä. Other people stopped deciding about our things. Ja myös niiden ongelmat katosivat siinä hetkessä. And at that very moment, all the problems that were pressing on us disappeared. The Holy Spirit was helping, and Stephanie said that she's very grateful. Meillä on tapa muistuttaa näistä ihanista hetkistä, että muistaisimme ne. We have this habit of reminding ourselves of these beautiful moments so that we would remember. Yeah, I think this is one of the greatest lessons you will ever learn. Ajattelen niin, että tämä on yksi niistä suurimmista opeista, joita voit koskaan oppia. Because it is how mind works with this world. Se, koska se koskee tätä, miten mieli toimii tässä maailmassa. When you want something from the world, kun haluat jotain maailmalta, it will seem as if the world wants something from you. Tuntuu siltä, että maailma haluaa jotain sinulta. And when you want nothing from this world, ja kun taas et halua tältä maailmalta yhtään mitään, it will seem as though the world wants nothing from siltä, you. Että maailma ei tarvitse sinulta yhtään mitään. The world is just a reflection of our thoughts. Maailma on oikeastaan vain meidän ajatustemme peilikuva. Some of you might remember from the Bible the 23rd Psalm. Jotkut teistä saattavat muistaa Raamatusta 23. psalmin. It is the song of David. Sen nimi on Davidin laulu. And you know how it starts? Tiedättekö, miten se alkaa? God is my shepherd. The Lord is my shepherd. Yeah, Lord is my shepherd. I shall not want. Luoja on paimeneni, minä en tarvitse mitään. So now I sing the same song thousands of years later. Ja nyt tuhansien vuosien myöhemmin minä laulan tätä samaa laulua. Just remember, whatever you want from the world will want from you. Muistakaa, mitä ikinä haluatte maailmalta,
maailma vaatii teiltä. And if you say the Lord is my shepherd, I shall not want. Ja jos sanotte, että Luoja, Jumala on minun paimeneni, minä en tarvitse. The world will want nothing from you. Maailma ei tarvitse sinulta mitään. It's an amazing feeling. Se on mahtava, ihmeellinen tunne. To just be happy and content in this moment. Voi olla vain iloinen ja onnellinen tässä hetkessä. Singing a song of gratitude and joy. Ja laulaa kiitollisuuden ja ilon laulua. Grateful for everything and everyone. Olla kiitollinen kaikesta ja kaikista. Not needing or wanting anything. Eikä tarvita tai haluta mitään. It's contentment in God. Se on semmoista tyydytystä, täyttymystä Jumalassa. Thank you, God. I have everything that I need. Kiitos Luoja. Minulla on kaikki, mitä tarvitsen. Life doesn't get any better than this. Elämä ei siitä parane. Sen paremmaksi tulee. I saw him go up over in that direction. Kenen käsi nousi? Joo. Yes, you mentioned earlier that every brother and sister teach us something. Sanoit jo aikaisemmin, että jokainen sisko, jokainen veli opettaa meille. I have one question, because I have a friend whom I've known for many, many years. Mulla on kysymys, joka koskee ystävää, jota olen tuntenut monia vuosia. And now she has got many sicknesses. Eli hänellä on more and more. Aina enemmässä määrin enemmän eri sairauksia. And I think they, some of them, they are somehow caused by herself. So she doesn't care. She doesn't do so many exercises and she doesn't care what to eat and things like that. Ja minusta tuntuu, että osa niistä sairauksista hän on itse aiheuttanut, koska hän ei esimerkiksi tee liikuntaa tai ei ajattele eikä mieti mitä syö. And now I feel that the thing is bothering me because I think what should I do? Should I give her advice? Tunnen ja huomaan, että tämä asia häiritsee minua, koska minun täytyy kamppailla sen kanssa, että mitä tekisin, pitäisikö minun neuvoa häntä jollain tavalla. But on the other hand, she's rather happy with herself and she doesn't complain much sometimes, but she wants to talk about her sicknesses to me. Mutta samalla huomaan, että hän on aika onnellinen, eikä hän valita niistä asioista, vaikka haluakin puhua minun kanssa niistä sairauksista. And now I notice that I have problems in how to react and how to deal with her situation. Ja huomaan, että minulla on ongelmia sen kanssa, miten kohtaan tämän tilanteen ja hänen ongelmansa. So maybe it's my problem, but still how do you see this? What should I do? Ja ehkä ongelma on enemmän minun kuin hänen, mutta haluan silti kysyä Davidiltä, miten kohtaan tämän tilanteen. Mitä teet? Yes, with the world, whenever you perceive someone as sick or ill, maailmassa aina kun näkee jonkun sairaana, it is a call inside to see them as whole and complete. Se on kutsu sisimpääsi nähdä heidät kokonaisena. The only problem in this world is a perceptual problem. Tässä maailmassa ainoa ongelma on tämä havainnollinen ongelma, näkökulman ongelma. And the prayer of the heart must be to the Holy Spirit. Ja sydämen rukous silloin sen pitää olla Pyhälle Hengelle. Help me perceive my friend correctly. Pyhä Henki, auta minua näkemään ystäväni oikeassa valossa. You have probably heard of the golden rule. Olet varmaankin kuullut kultaisesta säännöstä. Do unto others as you would have them do unto you. Tee toisille niin kuin haluaisit heidän tekevän sinulle. Jesus talks about this rule in the course. Jeesus puhuu tästä säännöstä kurssissa, ihmeiden oppikurssissa. He says that this rule works only when you perceive your brother and yourself correctly. Hän sanoo, että tämä sääntö toimii vain silloin, kun näet veljesi ja itsesi oikein.
If you perceive a brother as sick, jos näet veljesi sairaan, or a friend as sick, tai ystäväsi sairaan, you are perceiving with a distortion in the mind. Näet vääristymän kautta, havainnoit vääristymän kautta mielessäsi. In this world it seems common to ask, to pray for another and say, may they be well, may they not be sick anymore. Ja tässä maailmassa tuntuu tavanomaiselta rukoilla toisen puolesta, että olkoon he terveitä, olkoon heillä kaikki hyvin. But Jesus says, don't ask the Holy Spirit to heal the body. Mutta Jeesus sanoo, älkää pyytäkö Pyhää Henkeä parantamaan kehoa. Ask the Holy Spirit to heal your perception of the body. Vaan pyytäkää Pyhältä Hengeltä, että Pyhä Henki auttaa parantamaan oman havaintosi siitä kehosta. Because it is the filter in the mind where the problem is. Koska ongelma on siinä oman mielen filterissä. So if you would see them truly, you would see them from wholeness. Jos näkisit heidät todellisuudessa, näkisit heidät täydellisyydessä. Let me go back to the idea that God did not create this world. Palataanpa siihen ajatukseen, että Jumala ei luonut tätä maailmaa. God actually has nothing to do with this world. Itse asiassa Jumalalla ei ole tämän maailman kanssa mitään tekemistä. The Holy Spirit is a representative of God to help the mind heal its perception of the world. Pyhä Henki on täällä maailmassa Jumalan lähettiläs ja parantaakseen havainnut tästä maailmasta. And we were just talking about dreaming, and I have a dream. Ja puhuimme juuri siitä, tämmöistä unelmoinnista ja siitä, että mitä minulla voi olla unelma. The only way we will wake up to heaven is to first have a happy dream. Ainoa tapa, miten voimme herätä taivaaseen, on se, että meillä on ensin onnellinen uni. And sickness is not part of a happy dream. Ja sairaus ei kuulu onnelliseen uneen. Whether we perceive it in somebody else or in anybody. Olipa sitten niin, että näemme sen sairauden jossain toisessa tai kenessä tahansa. In the Bible, in Corinthians, it says you are looking through a dark glass. Raamatussa sanotaan, että katsot tummenevan lasin läpi. So we have to pluck every thought of sickness out of our mind. Eli meidän täytyy nyppiä jokainen ajatus, sairauden ajatus, pois mielestämme. And we do this by just noticing our thoughts. Ja sen teemme vain huomaamalla, näkemällä omat ajatuksemme. You can start with, I see my brother is sick. My friend is sick. Voit aloittaa siitä ajatuksesta, että näen veljeni sairaana, näen ystäväni sairaana. But I want to give this thought over. Mutta haluan antaa tämän ajatuksen ja näkemyksen sinulle, Pyhä Henki. I had a friend of mine who studied the course for years. Minulla oli eräs ystävä, joka opiskeli ihmeiden oppikurssia vuosia. And she was introduced to the course by another woman. Ja eräs toinen nainen oli hänelle esitellyt tämän kurssin alun. And this other woman seemed to have a disease where fluid started to come on the skull. Sillä toisella naisella näytti olevan sellainen sairaus, jossa nesteitä alkoi tulla hänen kallonsa. And so my friend would visit her and her skull just got bigger and bigger. She started to look like an alien with big puffed up skull. Ystäväni kävi hänen luonaan, niin hän kertoi tosi jälkeen hän pääkallossa vaan kasvoi turposi. Hän rupesi näyttämään avaruusolijalta, on semmoinen iso pää. And my friend would go in and just see her face and just be shocked. Ja ystäväni meni hänen luokseen ja kun hän näki tämän ihmisen kasvot, ja hän sokeeraantui. But what was more shocking is how happy the woman was. She was always smiling and laughing and talking about A Course in Miracles with a big skull full of fluid. Vielä sokeampaa hänellä se, miten iloinen tämä ystävä oli. Se vaan hymyili ja nauriskeli ja puhui kurssista, vaikka hänellä oli iso pää. Because the form is just our opportunity to forgive. Koska muoto on vain meidän tilaisuutemme antaa. Lesson number one of A Course in Miracles. Nothing I see means anything.
Ja harjoitustehtävä numero yksi, ihminen oppikurssin työkirjasta, mikään minkä näen, ei merkitse mitään. And lesson number two, I have given everything I see, all the meaning that it has for me. Ja tehtävä numero kaksi, minä olen antanut kaiken merkityksen kaikelle sille, mikä näin. Now, this little peace house where I lived, I had a little three-legged cat named Tripod. Ja siellä pienessä talossa, jossa asuin, siellä minulla oli pieni kolmijalkainen kissa, jonka nimi oli Kolmijalka. And one day, Tripod had one of her eyes started turning different colors. Ja eräänä päivänä Kolmijalan toinen silmä alkoi olla eri, tai näyttää eri värejä. This green liquid started pouring out of her eye as her eye turned to like bright yellow. Ja with green liquid pouring out of her eye. Ja sitten silmänsä tuli kirkkaan keltaiseksi, siitä alkoi valua vihreää nestettä. Now, Tripod and I knew each other very well in our minds. We knew we were love. Ja kolmijalkainen minä, me tunsimme toisemme mielen tasolla erittäin hyvin, tiesimme olevamme rakkautta. And when she was a little kitten, she was, what do they call it, spayed or neutered, she was, went to a veterinarian to have an operation, so she couldn't have baby kitties. Kun hän oli ihan pikku kissanpentu, niin häneltä poistettiin sukuelimet, että hän ei voi saada pentuja. And when she came back from the veterinarian, she was very, like, shocked. Kun hän tuli sieltä, the whole thing. Kun hän tuli sieltä eläinlääkärireissulta takaisin, niin hän oli shokissa ja olin pelossa. So we communicated. She said, I'm very afraid. Ja me kommunikoimme ja hän sanoi minulle, että hän pelottaa. I said, well, let's join in the miracle. Let's spend our rest of our life practicing miracles instead. Ja minä sanoin hänelle, että no, tullaan yhteen tässä ihmeessä. Vietetään loppuelämämme ihmeessä sen sijaan, sen pelon sijaan. And she said, in her mind, she said, yeah, this is very good. I would rather do this than go to a veterinarian ever again. I don't want to go under a knife and strange person. Mielessähän sanoi minulle, että joo, tuo on hyvä idea. Mä teen mieluummin sen, kun ikinä menen uudestaan sen eläinlääkärin, minkä veitsen alle. So I promised her, I said, okay, we'll just do miracles. I'll never take you to the doctor ever again. Niinpä lupasin hänelle. Promise. Mä lupaan sulle, tehdään vain niitä ihmeitä, mä en ikinä mies sua lääkäri, lupaan. We'll do everything through prayer and miracles from now on. Tehdään tästä lähtien kaikki pelkästään rukouksen ja ihmeen kautta. One day I came home and I didn't know it, but I think two friends, Jeffrey and Kirsten, were trying to put some medicine on her fur because of fleas. They were trying to put medicine on her fur. Eräntöön kotiin, niin kaksi ystäväni, Jeff ja Kirsten, olivat laittamassa jotain lääkettä tämän kolmijalkakissan karvan päälle, poistaakseen kieppuja. So I walked into the house and Tripod was screaming like she was being murdered or raped. Screaming at the top of her lungs. Kun kävelin sisään, niin ja kolmijalka kiljui. Niin paljon vähästä irtosi, kun häntä murhattaisiin tai raskattaisiin. So I rushed in and I went up to her and I said, what is happening? What? Why are you screaming? Juoksin paikalle kysyin häneltä, että miksi sinä huudat? And she told me in her mind, she said, they're trying to put medicine on me and you promised. You promised no medicine and no doctors, just miracles. Mä yritin laittaa muita lääkettä ja sä lupasit, ei lääkäreitä, ei lääkkeitä. So I had to talk to Kirsten and Jeffrey and say, don't put medicine on this cat. She feels very violated, like we had a promise and you're violating the promise with this medicine. Ja niin mä joudun puhumaan Jeffreylle ja Kirstenille, että älkää enää laittako mitään lääkettä tähän kissaan. Hänelle on luvattu, että häntä ei vielä lääkäreillä lääkkeitä, että hän tuntee, että se on pahasti häntä vastaan rikottu, jos näin tehtäisiin. So then I come back to the story. She has a bright yellow eye and green liquid coming out of her eyeball. Sitten palataan tarinaan siihen kohtaan, missä vihreä tulee hänen silmästään, vihreätä nestettä ja silmä on kirkkaan keltainen. And so I'm talking to her in my mind and prayer and everything. Are you okay?
Ja taas puhun hänelle mielessäni ja kysyn, että oletko sinä ihan kunnossa? She said, I'm great. Kaikki hyvin. As always. Niin kuin aina. So my friend Pam comes over. Sitten to visit. Ystäväni Pam tulee vierailulle. Pam loves animals. Ja Pam rakastaa eläimiä. Pam starts animal shelters to rescue animals and to help animals all the time. Yeah, Pam rakentaa ja aloittaa tällaisia eläimen suojakoteja, johon löytyy eläimiä ja pelastettuja eläimiä tuoja. And she comes in and she looks at tripod. And she sees this eye with green stuff coming out of it. Ja hän tulee sisään ja näkee kolmijalan ja näkee, miten vihreitä nestettä valoa ja silmästään. And she's shocked. Ja hän on shokissa. She's like, oh my god. Luoja. Tripod is very sick. Nyt kolmijalka on tosi sairas. I said, no, actually, she's good. Mä sanoin, että ei, okay. She said, can't you see her eye? It's bright yellow and green pus coming out of her on her face. Can't you see how sick she is? Ja Pam sanoi, eikö sä näe, miten sairas se on? Sulla on keltainen silmä ja vihreitä valuu sieltä. She's great. Really. Mä sanoin, että ei, kun hän on ollut kaikkein hyvin. She says, aren't you going to do anything to help her? Pam sanoi, eikö sä tee mitään auttaaksesi kissaas? Take her to the doctor? Vie lääkäriin sen. Buy her some medicine? Ostaisi lääkettä. Are you just going to neglect her and leave her like this? Meinaatko sä jättää sen heitteelle tuolla tavalla? He said, no, she's good. She's really good. Ja sanoi, että ei, hän on kaikkein hyvin. Pam says, will you let me buy medicine then? Well, will you at least let me go out and buy the medicine for her eye? No, Pam sanoi, että anna edes mun mennä sitten ostaa sen lääkäsiä silmään. I said, I don't think she wants that. Minä sanoin, että I've been through this before. When people try to put medicine on her, she screams. Like it's a violation, like she's being raped. If you put some medicine on her, she screams. Minä sanoin Pamille, että musta tuntuu, että hän ei kyllä oikein halua sitä lääkettä. Tämä on aika koettu aikaisemminkin. Jos hän ei yrittää ottaa lääkettä, hän kiljuu, niin kuin hänet raskattaa sinne. Ei koeta sitä. So I said, Pam, tripod is offering you a gift. Ja sanoin, että Pam, kolmijalka tarjoaa sinulle lahjaa. And this gift is, will you be willing to heal your perception of the body? Ja se lahja on, oletko tarpeeksi rohkea parantaaksesi oman havaintosi kehosta. So I just, in one sense I was channeling tripod. I said, look for solutions from within. Ja minä kanavoin kolmijalkaa ja sanoin, että katso ratkaisua sisältä. You have to let go of everything you believe about animals. Sinun täytyy luopua kaikista uskomuksista, jotka liittyvät eläimiin. And this is the gift the tripod is offering. Ja tämä on se lahja, jota kolmijalka sinulle tarjoaa. It's like Anu's question about the children. You have to let go of everything you believe about children. Ihan niin kuin Anun kysymys lapsista. Ratkaisu on siinä, että päästään irti kaikista uskomuksista, jotka liittyvät lapsiin. In order to see them truly. Jotta ne voisi nähdä ne lapset todella. So Pam said, okay, I'll try. And she left. Yep. And then 2 weeks later, Pam came back and she came in the house. Ja Pam sanoi, että okei, mä yritän, ja lähti. Ja 2 viikkoa myöhemmin Pam tuli uudestaan käymään. And she said, I have to see tripod. Ja hän sanoi, että mun pitää saada nähdä se kolmijalka. And when she went to see tripod, there was no more liquid and tripod's eye had returned to the normal color. Ja kun hän näki kolmijalan, niin ei ollut enää nestettä silmässä ja normaali, silmä oli palannut normaaliksi. And it was just an opportunity to choose the miracle. Ja kyseessä oli vain tilaisuus valita ihme. To let go of all thoughts about what the form looked like and what the sickness was in the world. Päästään irti siitä kaikista näistä ajatuksista, miten muoto näyttää, mitä sairaus muka on maailmassa. And you can apply that to pollution or starving children. Tätä samaa voi käyttää saastumiseen tai nälkään näkeviin lapsiin. All types of diseases, wars. Kaikkiin sairauksiin, kaikkiin sotiin. You can apply it to anything of this world. You need to ask the Holy Spirit, heal my perception of this world. Sitä voi käyttää kaikkeen tässä maailmassa. Voi pyytää Pyhältä Hengeltä, että
Pyhä Henki, paranna minun havaintoni tästä maailmasta. Show me another way of looking at the world. Näytä minulle toinen tapa nähdä maailmaa. And that is the practice of A Course in Miracles. Se on ihmeen oppikurssin harjoitus. Jesus says, seek not to change the world. Jeesus sanoo, että älä pyri muuttamaan maailmaa. Seek to change your mind about the world. Mä pyri muuttamaan mielesi maailmaa koskien. We are asking the Holy Spirit for true vision. Pyydämme Pyhältä Hengeltä todellista näkökykyä. And we have many chances every day. Ja siihen meillä on monta mahdollisuutta joka päivä. So we're not asking you to pretend that you don't see what you see. Emme sano, että esittäisit niin kuin et näkisi, mitä näet. We're just saying, ask the Holy Spirit to heal my interpretation pyydämme, of what I see. Sanomme vain, että pyytäkään Pyhältä Hengeltä, että hän parantaa meidän tulkintamme siitä, mitä näen. Teach me how to be intuitive. Opeta minulle, miten olla intuitiivinen, miten luottaa sisimpään. Se toimii. David was talking yesterday about air and oxygen. David puhui eilen ilmasta ja hapesta. And that is something that we take for granted every day. Ja et se on jotain sellaista, jota me vaan otamme annettuna joka päivä, luotamme siihen. And we were coming into a situation where it wasn't taken for granted. Ja tulemme kerran tilanteeseen, jossa sitä ei pidetty itsestäänselvyytenä. We were traveling on a tour together with a friend of ours called Ludwig. Kerran olemme kiertueella yhdessä ystävämme Ludwigin kanssa. And we came to Stockholm and they had two cats. Ja saavuimme Tukholmaan ja heillä oli kaksi kissaa. And he couldn't breathe because he had the belief that he could die if there were cats in the house. Ja Ludwig ei pystynyt hengittämään, koska hänellä oli sellainen uskomus, että hän kuolisi, jos olisi samassa talossa kissojen kanssa. So he was laying in bed thinking that he would actually die in the evening. He thought that he would die because there were cat hair in the house. And he was like, trying to breathe. Hän makasi sängyllä ja hän luuli, että hän kuolee sinä iltana, koska hän oli se uskomus, että hän ei voi olla talossa, jossa on kissa ja hänen henkensä pihisi. And Al and I, we had told him, you can just cover a bed, and even in the middle of the night, if you have anything that is coming up for you. Ja Al ja minä sanoin hänelle, että sä voit tulla meidän sänkyyn, vaikka keskellä yötä, jos sulla on mitään semmoista, mitä tarvitset. But he didn't do that, he went into his mind instead. Mutta hän ei tehnyt sitä, vaan hän meni omaan mieleensä sen sijaan. And connected with me in his mind. Ja liittyi minuun mielessään. So that he could get calm in his mind and just start relaxing. Jotta hän voisi rauhoittua mielessään ja rentoutua. And then finally he slept. Ja lopulta se toimi. And I think we spent two nights there. Mielestäni olemme siellä kaksi yötä. So he got to practice two nights. Ja hän harjoitti tätä kaksi yötä. And when we left him, he had this feeling of having a hard time to breathe for one week afterwards. Ja kun lähdimme, hän oli vielä tunne siitä, että on vaikea hengittää viikon ajan. And when we got back to this cabin that we were staying in. Ja kun tulimme takaisin mökkiin, missä asuimme. He started feeling like it was too cold to pee outside because we didn't have a regular toilet and we didn't have any water. Hän alkoi tuntua siltä, että oli liian kylmä käydä pissalla ulkona, koska tässä mökissä ei ollut normaalia vesijohdotusta. And the next day we were given a house to house it. The day after he had felt it's too cold to go outside and pee. Ja yksi päivä sen jälkeen, kun hän oli tuntunut, että on liian vaikeaa, liian kylmä mennä ulos pissalle, niin meille annettiin talo. We have a house available for you with water. Ja silloin meille tarjottiin, että tässä on teidän talo valmiina, siellä on vesi ja kaikkea. And Ludwig went, yay! Ja Ludwig tuulettiin, että yay! And there's a cat in the house. Mutta siinä talossa oli kissa. Okay, so Ludwig, he was saying, you know what? Ja Ludwig sanoi, että arvoppa mitä? I'm actually ready to look at this one belief. Hän sanoi, minä olen
oikeastaan valmis katsomaan tätä yhtä uskomusta. That I cannot breathe if there's a cat in the house. I'm willing to look at this. Olen valmis katsomaan sitä uskomusta, että voisi hengittää, jos talossa on kissa. So we came to the house. Joten tulimme sinne talolle. And my husband, he had never joined with a cat before. Ja mieheni ei ollut koskaan ollut yhdessä kissan kanssa. But he truly joined with this cat, and he went into the universe with this cat in his mind. Mutta mielessään hän meni koko universumiin niin yhteen tämän kissan kanssa. With the backdrop of taking care of this cat. Ja sen turvin tai varjolla, että hän pitäisi huolta kissasta. Talking telepathically. Ja puhui sille telepaattisesti. To ask now it's time for food. Sanoi, että nyt on aika tulla syömään. And the other one was about to die every day. Ja se toinen mies Ludwig oli joka päivä kuolemaisillaan. Going to bed. Sänkymmenessä. Not knowing if he would wake up. Ja sänkymmenessä ei tiennyt, että mahtaako herätä seuraavana aamuna enää. But Al and I were staying in the true empathy of not buying into the belief that he would die. Ja, mutta Al ja minä, me pysyimme siinä todellisessa empatiassa. Eli emme ostaneet, emmekä osallistuneet siihen ajatukseen, että tämä lopuksi kuolisi. So we noticed that he could start breathing in a whole other way. Some days it got easier for him to breathe in the house. Ja huomasimme, että hän löysi uuden tavan hengittää. Se hengittäminen tapahtui helpommin talossa. But one day Al he forgot and he went into false empathy. Mutta yhtenä päivänä Al unohti tämän ja meni tämmöiseen valheelliseen empatiaan mukaan. And he said to the cat, you do not go up to Ludwig's pillow. Hän sanoi kissalle, että älä mene sinne Ludwigin tyynylle. And the cat went straight up to the pillow and sat on it. Ja heippa kissa meni suoraan sen tyynylle ja istui sen Ludwigin tyynylle. He was just following the directions. Hän vaan noudatti ohjeet. So he was being shown that, oh no, that was false empathy. Ja sitten älle näytettiin, että tuo oli just sitä valheellista, virheellistä empatiaa. So, my telepathic communication with the cat is not supposed to be done and used for, you know, false empathy here. Ja ajattelin, että tämä on telepaattinen yhteys kissan kanssa, niin mielten yhteys, sitä ei pidä käyttää mihinkään tämmöiseen valheelliseen empatiaan. And as the period went along there and we were just connecting on it and we were not, like when he had the thoughts about it, he just got to voice about it and ja silloin kun hänelle tuli näitä ajatuksia enemmän ja hän henkensä pihisi vaan entistä enemmän. And like I said, every day it got easier and easier for him to breathe. Mutta se meni päinvastoin, että joka päivä hänen hengityksensä siis tuli helpommaksi ja helpommaksi. In the end, Kotek, the cat, laid in his lap and he was cuddling with him. Ja loppujen lopuksi tämä kissa, Kotek, oli hänen sylissään, Ludwigin sylissään ja Ludwig silitti häntä siitä. Yeah. Embracing the gifts that are given to us. Ja syleili sitä lahjaa, jonka oli saanut ja lahjaa, jota meille annetaan. In the way that they're given. Joo. Voimme syleili sitä lahjaa, jota meille annetaan sillä tavoin, kun se meille annetaan. And when they're given. Sellaisena, kun se meille annetaan, niin silloin, kun se meille annetaan. All from the script. Kaikki tulee pyhän hengen. So, it's 12:30 now. Nyt on 12:30 kello. And, yeah, this is just the closing session of our weekend together. Tämä on meidän yhteisen viikonloppumme. Loppusessio. And we really hope that just through our journey and being together. Ja toivoisin, että ihan tämän yhteen tulemisen kautta. You can just feel the presence of the Spirit in your heart. Voisitte tuntea Pyhän Hengen läsnäolon sydämessäni. And just know that there is nothing that the Spirit cannot handle. Tietää, että ei ole mitään sellaista, mitä Pyhä Henki ei pystyisi hoitamaan. And it's always safe as you go back to allow whatever bothers you to come up to awareness. Ja on aina turvallista. Olet aina turvassa antaa sen, mikä teitä häiritsee, nousta ylös tietoisuuteen. And you are not alone and you don't have to figure it out by yourself.
Ja et ole koskaan yksin, eikä teidän tarvitse sitä yksin hoitaa, yksin kokea. And we're with you, you know. Olemme kanssanne. And even just before we close this session, ja vielä ennen kuin lopetamme tämän session, we want to just tell you that, you know, in between the sessions, we had a lot of discussions among ourselves. Ja haluan kertoa, että näiden sessioiden välillä meillä on paljon keskusteluja itsestämme. We feel this calling of your heart, and we want to, you know, pray to come back next year. Tunnemme teidän sydämenne kutsun ja haluamme tulla takaisin ensi vuonna. Tai rukoilemme tapaa tulla takaisin ensi vuonna. So right now I just feel like to put it out there that we just really feel the calling and feel very, very open and honored if we're ready to come back here. Ja haluan vaan kertoa teille, että tunnemme sen kutsun ja olemme hyvin avoimia sille ja se olisi meille ilo ja kunnia, jos meidät johdatetaan tulemaan takaisin ensi vuonna. And there are some ideas, different ideas. We could come back for a week retreat or 2 weeks. Ja on syntynyt erilaisia ideoita siitä, miten voisimme tulla takaisin esimerkiksi vaikka viikon retriitin tai kahden viikon retriitin muodossa. Or a weekend retreat that leads into a silent retreat. Tai vaikka viikonloppuretriitin, joka sitten jatkuu hiljaisuuden retriittinä. So we have different ideas, but we do want to just put it out and see whether you have any thoughts or you have any inspirations. Ja haluan vaan ottaa tämän esiin, nähdäksemme, onko teillä mitään ajatuksia tai mitään inspiroidutteko tästä jollain tavalla. Yep. Yes. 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 Of course. Yes. Thank you. Thank you. I think she would like you. He's interpreted. Come for silence, talking, you know, just your ideas. What's helpful? What do you feel is most helpful for you? Movies? Mitäpä te ajattelet, mikä olisi eniten avuksi oleva muoto? Olisiko se keskustelu, olisiko se hiljaisuus, olisiko se elokuva? Kaikkea. She said that all of the above. Yeah. Oh. Tämä mielen tila, mikä tässä on, niin silloin niin kuin se vaikutus, että tässä yhteisessä mielessä, tässä yhteisessä rakkaudessa kun on, niin se ainakin minulla vaikuttaa siihen, että yhä syvemmälle tulee niin kuin mieli aukeaa ja rakkaus laajenee. Ja nämä erilaiset muodot. The presence of the moment, the presence of love in the moment, the presence of mind, of oneness. Yeah. This is the point. And for her at least, she says, this is a way to get even deeper in this experience. Yeah. And also, Finland is a beautiful space here. This is a beautiful space with among the trees, but we stay open to working with all parts of Europe. I mean, this could even be a space where we invite people from other countries in Europe to come to hear and to experience it. Ja Suomi on hyvin kaunis paikka täällä puiden keskellä, hyvin kaunista. Mutta me ollaan avoinna koko Euroopalle. Ja tämä voisi esimerkiksi jopa olla sellainen paikka, johon kutsumme ihmisiä muualta Euroopasta. Yeah. And so that's why we like to hear feedback and really hear what's on people's hearts, because we're tuning into the spirit of we consider translations. And this has been very helpful. But if we invite people from Russia or Estonia, we have to take things into consideration. We're just trying to hear what's important. Ja me haluamme kuulla teidän ajatuksia sen takia, että saisimme tietää, mikä on tuntuu tärkeältä, koska jos tarvitsemme jotain työkalua, niin vaikka tulkkausta, niin ne saadaan järjestettyä. Ja vaikkapa esimerkiksi, jos tulisi ihmisiä Eestistä tai Venäjältä, niin tarvitsisi erilaista tulkkausta ja niin edelleen.